Tervehdys Inderes-podin kuulijat. Tässä on Werner ja kanssani Atte Riikola. Tänään puhumme pelialasta, peliyhtiöistä ja pelimarkkinasta. Tämä podin rakenne on seuraava. Tosiaan lähdetään siitä markkinasta liikkeelle ja puhutaan vähän pelialan viimeisimmistä trendeistä. Sitten kun Atte on käydä meidän talon pelianalyytikko, niin käydään tietysti läpi suomalaiset peliyhtiöt, joita löytyy 3 Helsingin pörssistä tällä hetkellä. Ja lopuksi meillä on semmoinen bullerointiosuus, missä oikeudet pidätetään ja vastuusta paetaan. Eli käydään ulkomailta läpi mielenkiintoisia eri kokoisia peliyhtiöitä ympäri maailmaa, joista ollaan itse kiinnostuneita ja joidenkin osakkeita itse ihan omistetaankin. Minkälainen pelaaja sä oot itse? Mä oon konsolipelaaja. Et ihan sieltä PlayStation 1 asti ollut pleikkarin kelkassa käytännössä. Et kaikki 1-4 on nyt tullut läpi koluttua ja varmasti pitää nyt sitten tämä uusi pleikka vitonenkin hankkia sitten jossain kohtaa, nytkö se tässä taitaa itse asiassa ensi viikolla olla julkaisupäivä sille. Niin pleikkarilla on tullut pelautua kaikenlaisia pelejä, että aika voisi sanoa kaikki ruokainen pelien suhteet on aika laidasta laitaan tullut pelattua. Että ei semmoista yksittäistä suosikkigenreä niinkään, mutta ehkä kuitenkin semmoinen vähän kasuaalipelaajat ei jaksa liikaa nähdä vaivaa, varsinkin jos joutuisi hirveästi jotain peliä kolua ja rakentaa siellä pitkään hahmoja. Enemmän vähän sille, että jos haluaa pelata, niin haluaa sitä ehkä vähän nopeampaa viihdettä sitten sen suhteen, että se on sitä hyvä rentoutumiskeino itselle. Sähän voit melkein niin kuin työajalla pelata tällä hetkellä, kun se menee kenttätutkimuksen piikkiin. Joo, kyllä. Joo. Just vaikka toi Remedyn Control-peli tuli pelattu, niin siinä yksi työpäivä oikeastaan. No Werner, minkälainen pelaaja sä olet? Mä oon taas itse PC-pelaaja. Mä oon syntynyt vuonna 90 ja muistaakseni noin 7-vuotiaana iskä osti ensimmäisen pelikoneen. Ja siitä lähti niinku PC-pelaajaura. Ekat pelit taisi olla Command & Conquer Red Alert, eli Real Time Strategy RTS. Sitten tuli piakkoin noin Battlefieldit ja siitä se sitten lähti. Omia lempi ehkä pelialueitaan strategiapelit. Et mä oon taas semmoinen pelaaja, että mä jaksen kymmeniä tuntejakin hinkata yhtä kampanjaa, missä joutuu suunnittelemaan ihan sikana. Mutta mulle kyllä maistuu myös just räiskintä taas semmoisena rentoutumismuotona. Nykyään siinä tulee kodin Warzone ja paljon pelattua. Tykkään myös Goresta. Et esim. Doomissa niin mikään ei ole nautinnollisempaa kuin sahata demoneja poikki moottorisahalla. Eli, ja esim. Kauhupeleissä taas joku Dead Space-pelisarjaa kunnioitan tosi paljon. Et itsekin aika siis kaikkiruokainen tässä mielessä, mutta ehkä kuitenkin strategiapelit on lähinnä sydäntä. Ei vitsi, mainitsit, että se on Red Alertin, niin sitä on tullut itsekin pelattua. Se on kyllä erittäin kova peli. Siitähän tuli nyt kesällä se remasteroitu versio, eli tästä pelaa uudelleenkin. Pitäisikö se tänä viikonloppuna laittaa se tulille sitten? Minkälainen toi pelimarkkina on tällä hetkellä? Se on todella iso. Että just tuli päivitettyjä markkinaennusteita, niin sen arvioidaan, että se olisi noin 175 miljardia dollaria. Ja jos sitä peilataan esimerkiksi muihin viihdealoihin, niin jos yhdistetään leffateollisuus, sitten tämä niin OTT-videostreaming, mihin kuuluu Netflixit ynnä muut, ja sen lisäksi nämä musiikkimarkkina, niin ne on viime vuoden lukujen perusteella vaan noin reilu 100 miljardia pelaaminen itsessään jo. Selvästi suurin viihdemuoto. Ja markkinahan on kasvanut pitkään ja nopeasti ja edelleen näkymä on aika hyvä. Et se on siitä mielenkiintoinen markkina ollutkin, että tavallaan se on kehittynyt teknologian mukana. Totta kai teknologia on mennyt eteenpäin, niin myös pelaaminen on kehittynyt todella paljon. Mutta sitten tässä on käynyt se, että monella muulla markkinalla, jos on tullut joku uusi disruptoiva teknologia, niin yleensä se on kannibalisoinut sitten niitä aiempia toimijoita siinä markkinassa. Esimerkiksi vaikka musiikkipuolella CD-levyt disruptoivat aika lailla kasetit, tai sitten MP3-soittimet disruptoivat CD-levyt, ja sen jälkeen sitten taas nyt on tullut Spotify ja muut, niin se on taas muuttunut täysin. Mutta pelaamisessa sitten taas siellä on, jos lähdetään sinne, mennään sinne hyvin kauas historia 70-80-luvulle, niin siellähän on ollut esimerkiksi että ihan arcade-pelihalleja, missä on laitettu kolikoita pelikoneen sisään ja pelattu Pac-Mania siellä. No se edelleen tänä päivänäkin niitä pelihalleja on vielä olemassa. Sitten siihen päälle on alkanut syntyä konsolimarkkina,
PC-markkina. Ne on koko ajan kuitenkin ollut ihan mukavassa kasvussa. Sitten silloin 2010-luvulla oikeastaan tämä nykyinen mobiilipelimarkkina lähti kunnolla kehittyä. Se lähti oikeastaan siitä, kun eka iPhone tuli vuonna 2007. Ja sitten siinä 2010-luvun taitteessa ruvettiin pikkuhiljaa kehittelemään ensimmäisiä free-to-play-pelejä. Että sai ilmaiseksi ladata, niin se mobiilipelimarkkina lähti siitä valtavaan kasvuun sitten. Ja silloin oli oikeastaan hetken aikaa pelkona, että nyt tämä mobiili tulee syömään tämän konsoli- ja PC-markkinaan, mutta eihän niin ole käynyt, se on vaan kasvanut ihan uusi valtava markkina tähän niin niiden kylkeen, ja sen lisäksi niin konsoli- ja PC-markkina voi paremmin kuin koskaan. Ja nyt seuraavat teknologiatrendit, puhutaan just pilvipelaamisesta tai sitten nämä tilauspohjaiset palvelut, eli pelien Netflixit on tulossa, niin todennäköisesti ne ei tule syömään niinkään tätä nykyistä markkinaa, vaan taas ne on se yksi palikka sinne päälle. Että tässä seuraavalle 10 vuodelle tässä on ihan hyviä kasvuajureita kokonaisuutena tässä markkinassa. Pelialallahan on herkullista toimintaa. Tietysti se on nyt isoimpia viihdemuotoja niin kuin tolleen, dollareissa mitattuna, mutta tavallaan niin ihmisillä on vapaa-aikaa yhä enemmän, kulutusvoima kuitenkin kasvaa, varsinkin noissa kehittyvissä talouksissa edelleen, niin siinä on ihan edelleen valtavasti otettavaa, kuin paljon niin kuin pelit voi imasta vielä lisääkin ihmisten vapaa-aikaa. Siinä mielessä, jos tuon pelialan kilpailukentän ymmärtäisi tosi laajasti, niin esimerkiksi Netflixi mainitsi viime vuonna, että sen pahin kilpailija on tämä mobiili, tai tähän voi pelata USA-alustalla, siis tämä Epic Gamesin Fortnite-peli, että siinä mielessä se, että mistä pelit kilpailee, niin se on kaikkea niin kuin ihmisten perheajasta ja vapaa-ajasta ja tuommoisesta. Otettavaa on ja paljon niin kuin pitkässä juoksussa. Joo, esimerkiksi voi ajatella, että vaikka Inderesin sijoitusfoorumi kilpailee osittain pelien kanssa sitä samasta käytettävissä olevasta ajasta, sitä yleensä illalla kuitenkin sitä pääsee kuluttaa. Niin näinpä, siitä potista kilpaillaan käytännössä. Eikö noin puolet tuosta kokonaisessa, mainitsit 175 miljardia dollaria kokonaismarkkina, niin vähän reilu, noin puolet on mobiili. Joo, aika tarkalleen puolet on mobiilipelejä, sitten se toinen puoli, että noin 30% on sitten konsolimarkkina, ja sitten loput on PC-markkinaa käytännössä. Ja se mobiilipuoli on nyt, se on ollut siinä nopeammassa kasvussa, ja oletettavasti jatkaa edelleen. Tulevinakin vuosina nopeinta kasvua, sitten tulee konsolipuoli, se on kasvanut nyt sitä keskimäärin reilu 10% vauhtia. Varmaan pikkusen hidastuu tulevina vuosina se kasvuvauhti, mutta pysyy siinä ihan mukavalla kasvu-uralla. Ja PC-puolella sitten semmoista vähän hitaampaa yksinumeroista kasvua, että nyt tuossa viimeisimmässä ennusteessa oli, että esimerkiksi nyt tänä vuonna se koko markkina koronan vuoksi nousee noin 20%, mutta sitten tulevina vuosina se olisi vielä keskimäärin noin 8% se kasvu tässä. Et siellä on. Eli jos miettii vaikka maailmantalous kasvaa, no tänä vuonna se ei kasva tyyliin ja sitten hyvä, jos kasvaa 3-4% normaalisti, niin tämä on todellakin kyllä kasvuala. Joo, on. Että kyllä sen takia myös kaikkien sijoittajien kannattaa pitää korvat höröllä näiden peliyhtiöiden suhteen, että tuolla on ollut huikeita menestystarinoita matkan varrella pörssissäkin ja varmasti niitä jatkossakin tulee, kun tuo markkinalla on kyllä tilaa kasvaa. Näin sijoittajaperspektiivistä, niin kumpaa puolta sä pidät mielenkiintoisempana, mobiilipelejä vai sitten tätä, voisiko sanoa perinteisempää, PC- ja konsolipuolta? No, molemmat on mielenkiintoisia, mutta kuitenkin kallistuu vaikka tuonne konsoli- ja PC-puolelle, koska jos katsotaan sitä, että mikä siellä mobiilipuolella on se huono juttu, niin se kova kilpailu ja aika matala alalle tulon kynnys. Niin kuin yleensäkin just kasvavat markkinat, missä on mahdollisuus koviin tuottoihin, niin se houkuttaa kilpailua. Ja siellä mobiilipuolella se on aika veristäkin ollut. Et jos katsotaan, että paljonko niitä pelejä tulee niin kuin päivässä tuonne App Storeen, niin jos tuossa vähän katsoin historiallista dataa, niin vuonna 2016 oli niin kuin piikkivuosi. Et se oli niin kuin mobiilipelien kulta-aika. Siinä kohtaa se markkinan kasvu tuli myös vielä siitä, että sinne koko ajan tuli uusia pelaajia, joka älypuhelimien määrä kasvu maailmassa, niin pelaajia tuli todella paljon ja siinä kohtaa tuntui, että ihan sama minkä pelin sinne markkinalle heittää, niin se sille kyllä kysyntää riittää. Niin vuonna 2016 Applen App Storessa sinne julkaistiin noin 280 000 peliä. Ja sitten taas nyt viime vuosina se määrä on tippunut noin 40-50 000 peliin.
Että se on dramaattisesti tippunut, mutta edelleen, jos katsotaan tuota nykyistä tahtia, niin se tarkoittaa, että sinne tulee yli 100 peliä päivässä. Ja sitten kuitenkin se markkinassa, sitä arvosta se isoin osa keskittyy sinne niin ihan niihin kärkipeleihin, että puhutaan yleensä niin top 100 tuottavimpien pelien listasta, niin siellä niin se tehdään vuollaan yleensä niin kultaa, mutta sitten se loppuosalle jää enemmän murusia sitten. Et se on aika raaka markkina, että se voittaja vie niin, kaiken. Joo, se on vähän tällainen, että jos osut sen kultasuoneen, sulla menee todella hyvin. Esimerkiksi niin, vaikka Supercelli esimerkkinä, niin sehän on aivan huikea menestystarina. Mutta jokaista Supercelliä kohti on sitten taas tuhansia ja tuhansia epäonnistuneita pelejä. Et niistä harvoimmin sitten puhutaan. Et se tekee sitten tosi vaikea. Löysin yhden tilaston, missä sanottiin, että vuonna 2019 oli noin 1100 mobiilipeliä, jotka teki yli 5 miljoonan dollarin liikevaihon sinä vuonna. Ja sitten vaan noin 140 peliä ylsi yli 100 miljoonan dollarin liikevaihto. Sitten jos sitä just peilataan siihen määrään, paljon niitä pelejä on, niitä on satoja tuhansia, niin jos katsotaan vaikka, mietitään tämän 5 miljoonan dollarin rajaakin, niin se on aika pieni osa, jotka yltää siihen, ja sitten taas peilataan vaikka näihin meidän pörssiyhtiöihin, tai jotka mobiilipeliyhtiöt pörssissä, niin kuitenkin ne kehityskustannuksetkin aika isoja näissä peleissä, ja tänä päivänä varsinkin se markkinointi, niin se ei välttämättä vielä riitä siihen, että sillä oikeastaan niin omistajille hirveästi vuollaan kultaa. Että se yleensä pitää päästä sitten sinne niin 10 miljoonien liikevaihtotasoihin. Mobiilipelialahan isompia voittajia on käytännössä Apple ja Google, joiden kautta niitä ladataan niitä pelejä. Länsimarkkinoilla siis Kiinassa sitten Tencent, jonka WeChatin kautta sä pelaat. Tai sitten joku Facebook, joka saa käytännössä niiden mobiilipelifirman kaikki markkinointieurot siinä vaiheessa, kun ne joutuu hankkiin itselleen niitä käyttäjiä. Että se tavallaan ne voittajat ei välttämättä ole itse ne peliyhtiöt aina, vaan pikemminkin ne alustat tai markkinointipaikat. Joo, toi on itse asiassa hauska, että jos katsotaan, jos puhutaan, että mitkä on maailman suurimpia peliyhtiöitä, niin aina yleensä tulee ekana mieleen ne kaikki pelkästään pelin kehittäjät. Mutta itse asiassa nämä just niin kuin alustat, mitä kautta jaellaan. Esimerkiksi Apple on arvioitu siitä, mikä se mobiililiikevaihto tai peliliikevaihto on, niin se on yksi isoimpia. Sen takia, koska App Store ja Google Play ottaa 30% kaikesta siellä niin kuin pelien sisäistä ostoksista itselle. Eli he on niin kuin varmoja voittajia. Sen lisäksi yleensä, tai oikeastaan aina, jos haluat tänä päivänä näkyvyyttä sun mobiilipelille, sun pitää investoida siihen pelaajahankintaan merkittävä osa sun liikevaihosta. Esimerkiksi semmoinen tyypillinen summa voi olla, että sun menee 30% liikevaiheesta siihen käyttäjähankintaan. Yleensä siinä vaiheessa, alkuvaiheessa sun joudut investoimaan enemmän vielä. Niin tavallaan, jos alkaa miettiä sitä mobiilipeliyhtiön kulurakennetta, sulla menee, tavallaan sulla se 30% menee jo sen jakelukulu, ja sitten se käyttäjähankinta 30%. Eli tavallaan 60% siirtyy, ja näiden, voi ajatella näiden alustojen taskuun siitä. Yeah. Niin sitten siis pitäisi lopulla sitten kattaa kaikki ne kehittämisen kustannukset vielä. Niin. Se ei ole hirveän houkutteleva ehdotus niin kuin tulee jaosta. Joo, ei, se, mutta sitten taas siinä tulee se, että jos sä pääset siihen isoon skaalaan, niin sit sä voit päästä todella hyvinkin marginaaleihin. Ja sitten kun sä tavallaan siinähän se houkutteleva juttu, että kun markkina on globaali, niin sä pystyt periaatteessa, jos kärjistää, niin yhdessä yössä siitä sun pelistä voi tulla hitti, joka leviää kulovalkean tavoin tuonne globaalisti, niin sehän siinä myös houkuttaa. Mutta todennäköisyydet on yhtä hyvät kuin suomalaisessa lotossa suunnilleen. Sitä luokkaa. Itse mä, toi on ihan samat syyt, minkä takia mä en itse tuosta mobiilipelipuolesta niin välitä, ellei sit isojen jättien kautta, vaikka siellä on sitä kasvua. Mutta sitten jos miettii tuosta PC- ja konsolipuolta, niin sekin on tosi kilpailtu business, ja isotkin brändit voi periaatteessa yllättävänkin nopea menettää asemansa. Mutta kuitenkin, jos katsoo monia PC- ja konsolipelejä, niin mitkä edelleen on kärkilistoilla ja suosituimpia, ne on yllättävän vanhoja. Ja monet sarjat on jopa 40-vuotiaita. Esimerkiksi Mario on tullut vuodesta 81. Ensimmäinen Wolfenstein tuli myös vuonna 1981. Siitä on pari vuotta, kun siitä pelisarjasta tuli uusin. Doomi 90-luvun alusta. Final Fantasy on myös 80-luvun lopulta, Metal Gearit samoin, Civilization strategiapelisarja vuodelta 1991 tulee ensimmäinen. Eli toisin sanoen näistä tutuista hahmoista, maailmoista, niin saa niinku samanlaista jatkuvuutta kuin nykyään elokuvabisneksessä näkee hyvin, miten noi tavallaan eri, vaikka Star Warsistahan on pikemminkin rakennettu maailmoja sen elokuvien kautta, ja ne juonien laatu on ehkä vähän romahtanut siinä samalla. Mutta tavallaan tälleen saadaan aina ne pelaajat imettyy aina sinne samojen hahmojen ja maailmojen ääreen. Et siinä on oikeastaan
jos peliyhtiö onnistuu kasaan itselleen ihan loistavan portfolion pelejä, niin siinä on yllättävän paljon itse asiassa ennakoitavuutta ja jatkuvuutta. Joo, kyllä se on just se laadukas peli-IP on se niin avainsana, mitä kannattaa edes yhtiössä katsoa. Et sehän on ollut just tuolla konsoli- ja PC-puolella nyt se viime aikoina. Tavallaan siellä on otettu myös oppia tuolta mobiilipuolelta, kun mobiilipuolella se free-to-play-malli, eli sä lataat sen pelin ilmaiseksi ja sitten se ansainta tehdään lopulta sitten hyvin, hyvin pieni joukko. Voisi sanoa, että sanotaan 5% lopulta sitten niistä pelaajista ehkä maksaa siitä pelistä jotain siellä, mutta niillä sittenhän se tuotto. Niin konsolipuolella ollaan menossa vähän tähän samaan malliin, niin esimerkiksi Fortnitehan on ihan free to play. Ja sitten myös näissä tyypillisesti, jos katsotaan näitä AAA-pelejä, puhutaan isojen budjettien, kymmeniä jopa satojen miljoonien budjetilla tehtäviä konsolipelejä, niin kyllä niissäkin yhä enemmän kuin ennen se ansainta on ollut sitä, että se peli on kehitetty, sitten se on tehty ne fyysiset pelidiskit, ja se on kaikkiin noihin GameStopeihin ja muuten isolla rytinällä markkinointipaukautuksella laitettu, ja se on se isoin myynti, sit, mitä se 60 suunnilleen maksaa yleensä semmoinen hyvä peli siinä alkuvaiheessa. Niin se tehdään, se on tehty se liikevaihto sen sanotaan ensimmäisen 2-3 kuukauden aikana. Sitten se yleensä hiipuu, sitten se menee sinne alennuslaareihin se peli, ja sitten sillä on sitä jonkun verran sitä häntää siinä myynnissä. Mutta nyt sitten tämän digitaalisen jakelun myötä, koska tänä päivänä se taitaa olla jo mennyt selvästi yli, mutta on niin kuin fyysisen jakelun, varsinkin nyt koronan myötähän se ottaa ihan hirveän harppauksen tämä digitaalinen jakelu, niin niillä peleillä voi olla, varsinkin just hyvällä IP:llä, sillä voi olla todella pitkä se elinkaari sitten tuolla myynnin osalta, ja sen lisäksi, että nykyään kun on mahdollisuus tehdä näitä päivityspätsejä ja lisäosia näihin peleihin, että se ei pelkästään ole se, että sä sinne fyysiselle levylle runtannut sen yhden version, ja sitten jos siihen on jäänyt vaikka tämän bukeja, niin ne on sitten siellä ikuisesti, vaan nyt niitä pystytään korjaamaan päivittäin, kehittämään. Ja sitten näillä just lisäsisällöillä ja mahdollisilla vaikka just, jos on joku tarinavetoinen peli, siihenkin voi kehittää just jatko-osia tai palikoita, niin niillä voidaan sitten sitä myyntiä pidentää huomattavasti. Joo, toi on mielenkiintoinen, miten se on muuttunut. Yleensä se 60 euroa on ollut ehkä semmoisesta täydestä pelistä se hinta, mutta tosiaan nykyään se ei ratkaise, mitä sä menestyt alussa, vaan just se hännän pituus ja mitä kaikkea kilkettä sinne. Ihmistä nostaa nykyään peleissä ihan vaatteita, ekstra-ominaisuuksia aseisiin. Se voi kuulostaa tosi ällistyttävältä, mutta toisaalta jos pelaaja käyttää useamman tunnin päivästään siinä pelimaailmassa, niin miksi ihmeessä sä ostasit itsellesi kunnon vermeä tänne ns. Meidän oikeaan elämään, kun sä näet enemmän siellä toisessa maailmassa, niin itsekin joskus käytän ostaakseni skinejä tai jotain muuta sieltä. Joo, toi on se ehkä, mitä varsinkin ehkä vanhempien ihmisten on yleensä vaikeampi ymmärtää sitä, miksi joku käyttäisi niin kuin rahaa virtuaalimaailmaan. Mutta monelle, jotka on kasvanut sieltä ihan nuoresta asti pelien kanssa, niin se on ihan samalla lailla oikeaa maailmaa se virtuaalimaailma. Varsinkin tänä päivänä, kun pelit on aika sosiaalista, yleensä on headsetti päässä, missä juttelet siellä kavereiden kanssa samalla. Se on ihan, sitä voisi ehkä verrata jotain Fortnitea, että se on tämän päivän ennen menti jonnekin ostoskeskukseen tai huoltoasemalle hengailemaan silloin kavereiden kanssa. Nyt hengaillaan sitten Fortniteissa. Et se on sitten ihan sama, että siellä pitää olla ne kledjut kunnossa siellä ostarilla, niin nyt ne pitää olla myös kunnossa siellä virtuaalimaailmassa. Ja toi on mielestäni myös mielenkiintoinen just ton koko niin pelimarkkinan kasvun kannalta. Että jos muistaa vaikka itse omassa lapsuudessa, niin yleensä jos vaikka omat vanhemmat on ollut, että no mitäs toi pelaaminen on vähän tämmöistä ihan höpö hommaa tai muuta. Mutta nyt sitten taas jos alkaa miettiä näitä 80-90-luvulla syntyneitä niin ihmisiä, jotka on kasvanut sen pelaamisen parissa. Ne, monet niistä jatkaa nyt sitä pelaamista ja todennäköisesti suhteen. Ne alkaa nyt tässä vaiheessa saamaan lapsia, niin todennäköisesti suhtautuu siihen pelaamiseen suopeammin. Niin tavallaan se tuolla markkinoilla on sitäkin kautta kasvu, että se vielä sen pelaajien keski-iällä on aika paljon niin kuin tilaa nousta. Merkittävästikin. Jos pelaaminen on nykyään urheilua käytännössä, niin kuin monien mielestä käytännössä. Tuossa käänteinen puoli tuohon, että nuo samat pelit pärjää vuodesta toiseen, niin on tietysti se, että uusi IP tähän on yhä vaikeampi runnoa läpi, mutta ei se tietystikään mahdotonta ole. Tähän liittyen, tähän PC- ja konsolipuoleen myös, miksi tämä on niin hedelmällisempi, niin paljon sä itse käytät vuodessa suunnilleen pelaamiseen rahaa? Tähän miettisin tässä. No viime vuosina mä ehkä oon ostanut 2-4 peliä vuodessa, sanotaan näin, on yleensä ollut se just konsolissa just se 60, 5-60 yleensä se Tsibale.
Et siinä se haarukka oikeastaan nyt on ollut. Mä oon vielä välttynyt kiusaukselta kaikkien lisäsisältöjen osalta. Mulla menee varmaan 100 € vuodessa. Ja nyt mä en laske siis fyysisiä laitteita. Tietysti pelaaminen pitää investoida siihen koneeseenkin. Mutta me ollaan ehkä siinä mielessä aika tyypillisiä PC- ja konsolipelaajia. Me ollaan noin 30-vuotiaita, käydään töissä, mikä tarkoittaa, että meillä on niinku varaa ostaa ja maksaa peleistä, että meidän ei tarvitse enää lataa niitä tuolta jostain internetin syöväreistä käytännössä, ja me ihan mielellään niinku maksataan siitä. Ja se tavallaan tekee sen, että jos ennen se pelin potentiaali myydä se yksi kappale maks 60 € useimmiten alennuksesta, niin ehkä räikeimpiä esimerkkejä on ruotsalaisen strategiapelejä tekevän talon Paradoxin esimerkki, että silloin vaikka semmoinen yksi 6-vuotias pelisarja, nyt kuin Euroopan Universalis, mikä sijoittuu tuonne uuden ajan alkuun. Siinä on DLC:tä tehty, eli ladattavia lisäosia niin paljon, että sen 60 € peruspeli lisäksi, jos sä ostasit sen koko paketin, niin se hinta olisi vajaa 400 € täyteen hintaa. Ja sit katsoja voi miettiä, että kun sen uuden lisäosan tekeminen ei kustana ihan hirveästi, niin se firman marginaalit on aivan niin kuin järkyttävän kovat, koska kuitenkin usein pelaat ostaa, totta kai yleensä alennuksista, että harvemmin kukaan ostaa sen täyshintaisena, mutta kyllä niin kuin parhaimmassa tapauksessa se pelitalo on aika monen rahakonekin siinä samalla. Joo, tuossa kannattaa just korostua, että jos sulla on se hyvä IP, sulla on kuitenkin kehitetty valmiiksi sitä, ne hahmot, sitä maailmaa, YMS, niin sulla on just todella paljon helpompi ja niin se on paljon pienempi riskisempää sit kehittää sitä uutta sisältöä ja halvempaa, niin se tuottopotentiaali, varsinkin tuottoriskisuhteen kautta katsoa, niin se on tosi hyvä. Mut se on toisaalta vähän säälikin, että tässä nyt kohta käsitellään sitten noita ulkomaalaisikin yhteen. Tuntuu, että just se niin uusia peli-IP:itä syntyy aika vähän, koska tänä päivänä kun ne niin pelien kehittämisen kustannukset on myös tässä niin vuosien saatossa paisunut ja paisunut, että ne budjetit voi olla just satojen miljoonien budjetteja, niin sehän on ihan hirveä riski ottaa se, että sä investoit johonkin uuteen IP:seen, mistä oli vielä mitään varmuutta, että tuleeko se lopulta menestyä, niin jos laitatkin se vaikka 100 miljoonaa, versus että sulla on se joku hyvä tunnettu pelisarja, mistä olet tehnyt jo useita osia, niin kyllähän se aika monesti voisi kuvitella, että se taipuu sitten siihen, että okei, no tehdään tästä nyt sitten taas uudelleen lämmitetty versio. Tuolta harrastaa varsinkin isot jätit, joilla huomaa, että se tärkeä asia elämässä on se viiva alle jäävä ebitti, eikä mikään esteettinen tai muu taiteellinen niin kuin intohimo. Tuohan sama näkyy elokuvabisneksessä, missä just printataan samoja elokuvia vaan loputtomasti, koska halutaan minimoida se tappioiden riski. Yksi, mikä voi vähän vaikuttaa tuohon trendiin, voi olla, kun tulee yhä enemmän näitä tilausmuotoisia pelipalveluita niin kuin Microsoftilla, Xboxin kautta tai vastaavia, että jos tämä peliala Netflix söityy 10-15 vuoden sisään ja silloin nämä alustat haluaa itselleen tosi erilaista sisältöä, niin mä käytän tätä Netflix-analogiaa silleen, että Netflixin kilpailuetuhan vahvistuu, mitä isompi se kirjasto on, niin sen takia ne uskaltaa kokeilla ja rahoittaa ihan hölmöäkin elokuvia ja sarjoja, koska tavallaan se ihan flopannutkin sarja, niin siinä voi olla 5 katsojaa, mutta eihän se haittaa yhtään, että se on siellä kirjastossa. Se ei ole miltään muut sarjat pois. Ja samalla tavalla niin ehkä semmoisille pelitaloille, jotka tekee rohkeasti uutta IP:tä, haluaa rohkeasti kokeilla epäonnistumisenkin uhalla uusia, niin voi olla erilainen tilaus tuommoisen niin kuin tavallaan striimaus- tai subscription niin kuin platformin sisällä. Tästä tulee mieleen suomalainen Remedy, joka uskaltaa edelleen kokeilla uutta. Totta, toi on itse asiassa, puhutaan kohta Remedystäkin tarkemmin, mutta toi tilauspohjaiset mallit ja pelien Netflix, niin se on nyt ihan tässä sanotaan viimeisen vuoden aikana ottanut selvästi harppauksia eteenpäin, ja tuntuu, että noi kaikki isot jätit haluaa nyt sinne, että joko sinne just tilauspohjaisiin malliin ja sinne pilvipelaamiseen, ja toi avaa kyllä mielenkiintoisia mahdollisuuksia sitten pelin kehittäjille, ja just varsinkin pienemmillekin indien pelin kehittäjille, koska sä voit, nyt on nähtykin niitä, että tehdään, ne tekee jonkinlaisen sopimuksen esimerkiksi vaikka Xboxin kanssa, se tulee sinne Game Passiin. Saat sille sun pelille ihan erilaisen yleisön, mitä sä saisit sitä normaalia kautta. Näinpä. Että se on hieno juttu pelaajille sekä näille peliyhtiöille. Jep. Pelikehittäjille. Tietysti noille julkaisijoillehan, ne joilla ei ole omaa julkaisualustaa, niin niillähän se on vähän ahtaampi, koska nehän ei yleensä halunnut just ottaa turhaa riskiä. Mutta sitten tavallaan nyt se on sen pelikehittäjän etu sekä sitten sen, joka hallitsee sitä plattaa, niin sen etu, että sinne tulee kaikenlaista. Just näin, se just on vielä mielenkiintoinen nähdä, että mitä sitten, koska kyllähän nämä vieläkin edelleen nämä niin nimekkäät, niin AAA, massiiviset AAA-pelit, niin kyllähän siinä se toimii edelleen se malli, että sä kehität sen isoilla kustannuksilla ja sitten sitä myydään niin 10 miljoonia kappaleita sille 60 € hinnalla, niin kyllähän se edelleen on ihan hyvinkin toimiva bisnesmalli, niin tosi mielenkiintoinen nähdä, miten se tulee
tällaisten osalta sitten muovaantuu tämä markkina- ja liiketoimintamallit, mitkä näitä tilauspohjaisia palveluita tulee. Voihan se olla, että tässä tavallaan nämä menee, todennäköisestikin menee vähän rinta rinnalla tässä vielä pitkään sitten, että kaikki ei mene suoraan niin kuin tilauspohjaiseen palveluun, vaan että se ensin myydään sillä täydellä hinnalla ja sitten muutaman vuoden sisään se voi sitten vaikka mennä sinne Xboxin keipässille. Niin kuin sanoit silloin alussa, että pelialalla kun tulee uusia teknologioita ja muotoja, niin ne pinoutuu niiden aiempien päälle. Sen sijaan ne kannibalisoisi ihan överisti niitä aiempia malleja. Se kyllä näkee, että nuo isot pelitalothan kaikkihan pyrkii tekemään, jos sä lataat niiden pelin, niin sulla tulee melkein väkisin joku uusi launcheri sen pelin myötä, missä on niiden kaikki muut pelit. Eli kun ne saa yhden pelin myytyä sulle, ne yrittää tunkea sitä koko omaa peliportfoliota sille pelaajalle. Näin esim. Kun itse aloin pelaa Warzonea, niin piti hankkia se Battle.net, mikä on tämä Activisionin launcheri, siellä vähän ja muut pelit. Tai Paradoxin peleissä ihan sama nykyään, niin kyllä äänkin sulle mielellään muitakin pelejä siihen kylkeen. Totta kai, ja toihan just perustuu siihen, koska on kovasti kilpailtu markkina, sitten ne käyttäjähankinnan kustannukset on noussut ihan jokaisessa tuutissa, niin totta kai ne kaikki peliyhtiöt haluaa pitää niistä pelaajista kiinni ja päästä niihin mahdollisimman pieniin kustannuksiin niihin käsiksi, että niillä voidaan sitten suositaan tätä peliä. Se osittain tuolla mobiilipuolellakin suosii tämä käyttäjähankinnan kustannusten nousu näitä isompia toimijoita, joilla on tavallaan resurssit investoida siihen käyttäjähankintaan, mutta myös se, että siellä on jo, jos sulla on laaja peliportfolio, sulla on siellä miljoonia pelaajia käy päivittäin tai kuukausittain, niin sun on ehkä aika huomattavasti helpompi niille olemassa oleville pelaajille siellä pelin sisällä sit suositella sitä sun uutta peliä. Sä oot pidetty niistä ehkä helpommin kiinni. Tämä on tosi paljon kyse siitä, kuin hyvin saat imastua sitä jengiä. Ja pelaaminen muuttuu myös yhä sosiaalisemmaksi koko ajan, että ihmiset striimaa ja jakaa kavereiden kanssa, pelaa kavereiden kanssa. Että tavallaan pelialansa haskesti itse asiassa yleensä monesti pelaaminen on aiemmin mielletty epäsosiaaliseksi, mutta sehän on itse nykyään tosi sosiaalista ja se oikeastaan imasee meidän sosiaalisen elämän sinne pelimaailmaan. Nykyään nuoret menee sinne hengailemaan Fortniteen, ei taistelemaan hengestään siellä, vaan hengaavan kavereiden kanssa. Se on tavallaan hauska. Me ei tässä podissa, me ei valitettavasti päästä niin pitkälle kuin puhumaan metaversasta, eli voiko tavallaan virtuaalimaailma tai pelimaailma imasta kokonaan meidän todellisuuden sinne kuin Matrix-konsanaa, mutta sekin tietysti mielenkiintoinen kehityspolku. Joo, ja toi on ihan hyvä pointti se, että aina yleensä kun puhutaan pelaamista ja pelisisällön kuluttamisesta, se mielletään ehkä vielä siihen, että sä itse pelaat, mutta nykypäivänä valtaosa niin ei välttämättä itse pelaa, vaan just katsoo vaikka Twitchissä, kun joku striimaa ja pelaa, tai sitten EU-urheilu sitten kaikki nämä lajit, niin sehän itsekin välillä tulee Counter-Strikea katsottua. Ja että en tykkäisi enää pelata itse, mutta sitä on tosi mielenkiintoinen katsoa. Se voi fiilistellä vähän nostalgisesti joskus silloin yläasteella myös. CS ei tullut tauttua, mutta... CS hakkaa. YouTuben katsotuin formaattihan on pelivideot. Tavallaan tossakin mielessä, onko Google peliyhtiö, sen lisäksi se on alusta. Ja tietysti nykyään se on tämä Google Stadia, mutta striimauspalvelu. Pitäisikö meidän puhua näistä meidän suomalaisista pörssiyhtiöistä pelaamiseen liittyen? Joo, meiltähän löytyy nyt tosiaan kolme yhtiötä, eli mobiilipuolelta Next Games ja Rovio, ja sitten on konsolipuolelta sitten Remedy. Niin jos aloitetaan vaikka Next Gamesista. Eli yhtiöhän listautui silloin, itse asiassa Next Games ja Remedy molemmat tuli silloin 2017 pörssiin, niin no Next Gamesillä se pörssitaival ei ihan ole niin ruusunen ollut sitten kuin Remedyllä, mutta tällä hetkellä yhtiö aika mielenkiintoisessa vaiheessa, että tässä nyt sanotaan seuraavan puolen vuoden aikana yhtiön tarinan suhteen voi tapahtua aika paljon. Et siellähän tilanne on se, että yhtiö on tällä hetkellä, yhtiöllä on kaksi peliä markkinoilla. Yhtiö tekee lisenssipohjaisia mobiilipelejä, eli jonkun tunnettuun viihdebrändiin liittyen. Niin nyt on kaksi näitä Walking Dead-sarjan pohjautuvan peliä markkinalla. Ne voisi ehkä sanoa, että kypsessä vaiheessa tällä hetkellä niissä on ihan kohtalainen kannattavuus, mutta ne ei kuitenkaan riitä tällä hetkellä kannattelemaan yhtiön kulurakennetta kokonaan, että tällä hetkellä se kassa pikkusen vielä palaa, koska siellä on kuitenkin uusiin peleihin investoidaan, ja ne on vielä tällä hetkellä kehitysvaiheessa. Siellä on, mitä tiedetään, niin siellä putkessa on tämä Blade Runner-peli. Se on ollut jo aika pitkäänkin välillä käynyt koemarkkinoilla, mutta sitten otettu myös takaisin tähän tuotantovaiheeseen, että sitä ei ole vielä saatu kaikkia osia siinä pelissä sen osalta, että se kannattaisi julkaista kokonaan, ei vielä saa toimimaan, niin sitä vielä jännitetään, missä kohtaa se saadaan markkinalle. Ja no ehkä se tällä hetkellä, missä se sijoittajan toivo lepää, on tämä Netflixin kanssa yhteistyössä tehty Stranger Things-peli. Se tavallaan
se määrittelee nyt pitkälti sen, että mihin yhtiö osakekin tässä tulee lähteä seuraavan vuoden säteellä. Riskit on ainakin tapissa, että ne kannattaa tiedostaa. Joo, riskejä riittää siltä osin, että tosiaan yhtiön kassatilanne on semmoinen, että enää ei ole paukkuja. Tällä nykyisellä kassalla ei pysty tekemään sitä, niin kuin miten historiassa pelejä yleensä niin mobiilipelistä on tehty, just semmoinen globaali iso launch, ja se peli on niin skaalattu nopeasti, yritetty skaalatella panostuksella iso luokka. Siihen ei ole tällä hetkellä paukkuja, ja yhtiön puhukin nyt, että peli olisi tarkoitus vielä tässä loppuvuoden aikana tuoda markkinalle, niin se lähdetään skaalaamaan asteittain, eli peli tuodaan jollekin markkinalle, katsotaan vähän, miten se lähtee siellä kehittymään, sitten jos se rupeaa tuottaa liikevaihtoa, niin se liikevaihto sitten investoidaan käyttäjähankinnan kautta takaisin sitten siihen peliin, ja pyritään kasvattaa sitä pelaajamäärää vähän niin kuin lumipalloefektinä, pyörittään pikkuhiljaa, mutta jos mietitään näin analyytikon kautta, niin sitä on aika vaikea ennustaa, koska se kuitenkin riippuu, että millä vauhdilla sä lähdet skaalaan sitä peliä, ja sitten miten se menestyy, ja siitä nyt tässä vaiheessa ei ole oikein vielä minkäänlaista indikaatiota, että miten se tulee menee, että se on hyvinkin silleen, jos riskejä kyllä piisaa, mutta siinä tavallaan nyt se nykyinen, tänä vuonnahan se osake on ihan mukavasti kehittynyt, koko pelimarkkina on kehittänyt todella hyvin. Niin. Tänä vuonna siellä on oikeastaan, voi kaikkia peliyhtiösijoittajia tänä vuonna onnitella, mutta tosiaan Next Gamesin tapauksessa vielä ehkä se IPOsta mukana ollut sijoittaja ei vielä hirveän tyytyväinen, että se kuitenkin osake on noin 80% laskenut sieltä kolme vuoden aikana. Osake antidilutoi raskaasti. Joo, mutta tässä nyt jännityksellä seuraavat, että yhtiöllä on nyt tämän kuun lopussa pääomamarkkinapäivät, siellä mahdollisesti kuullaan sitten viimeisimpiä tietoja, että miten se Stranger Things-peli nyt tässä kehitys etenee. Että jos kuitenkin tässä alkaa vuosi aika lopussa, että pitäisi se kohta jossain markkinalla tulla näkyville sitten, niin hyvin mielenkiintoista ajat sen suhteen toivotaan parasta tälle pelille. Just se, että jos niin sijoituskohteena miettii, niin siinä tällä hetkellä on piirrettävissä skenaarioita, että se seuraavan vuoden aikana, että se osake voi olla joko huomattavasti korkeammalla, mitä se tällä hetkellä on, tai sitten se voi olla myös huomattavasti matalemmalla. Mutta tällä hetkellä tämän nykyisen tiedon voi olla se vähän, jos katsoo sitä historiallista trackia, niin vähän varovaisesti suhtaudu vielä, että se tuottoriskisuhde ei tällä hetkellä houkuta, mutta ja totta kai toivon vilpittömästi, että yhtiö nyt se kelkka kääntyy tällä. Toivotaan, että sun myös suositus on ihan pielessä. Toivotaan näin. Mieluummin yhtiölle menisi hyvin. Jep. Mitäs tämä meidän toinen mobiilipeliyhtiö, Rovio? Joo. Koko luokaltaan vähän isompi. Joo, tosiaan voisi vielä koko luokasta, jos puhutaan, niin Next Gamesilla on nyt liikevaihto ollut siellä noin viime vuosina 30 miljoonan luokassa. Roviolla sitten taas lähempänä 300 miljoonaa, että se on huomattavasti isompi. Pitää ehkä tässä sanoa, että Rovio ei ole meillä Inderesillä seurannassa, eli tämä on nyt tässä pientä disclaimeria sen suhteen, että puhutaan vähän pintapuolisemmin, että ei ole tehty tarkkaa analyysiä yhtiöstä. Roviohan, mä tuossa otin itse asiassa Bloombergilta vähän ennusteita, analyytikoiden konsensusennusteita, niin näiden valossahan tämä näyttää, voisi puhua tuosta pelialan arvoyhtiöstä. Herra jestas, arvoyhtiö sana pelialan yhteydessä. Joo, itse asiassa katsoin, että tämän vuoden ennusteilla esimerkiksi P-luku olisi vaan vähän päälle 10. 11 kantturoista. Se on epäilyttävää, jos peliyhtiökään voi käyttää P-lukua, niin siinä on kyllä koira haudattuna. niin, liikevaihto kerrankin on reilu ykkösen päällä. Ei niinku, näiden perusteella ei ole hinnalla pilattu, mutta tässä mulla vähän tälleen tuntuma on se, että tässä sijoittajilla on vähän vielä hampaankolossa se, kun yhtiöhän tuli silloin pörssiin kasvuyhtiönä, mutta nyt tosiaan liikevaihto on itse asiassa nyt matalemmalla tasolla tänä vuonna, mitä se oli silloin IPO-vuonna, eli siinä vähän odotukset tuli kovat, mutta niistä jäätiin, ja sehän löi aika osakkeeseenkin aika lujaa alaspäin, niin siinä varmasti osittain on vähän semmoista jäänyt sitä stigmaa sieltä, ja sijoittajilla vähän epäilyksiä yhtiösuhteen, ja että kyllähän se kasvusuhteen tuossa on, näyttäisi olevan edelleen kysymysmerkkejä, että ei tuossa
ennusteessa mitään hirveätä kasvua yhtiölle ennusteta. Ja siellä peliportfoliossa tänä vuonnahan tilanne on se, että koronan myötä niin väliaikaisesti ne käyttäjähankinnan kustannukset laski mobiilipelimarkkinalla ja Roviokin on tarvinnut käyttää vähemmän rahaa käyttäjähankintaan, niin se tulos itse asiassa kasvaa tänä vuonna aika merkittävästi. Tuolla ennusteessa on lähes 50 miljoonan liikevoitto laitettu, niin siinä käy vaan se, että ensi vuonna yhtiöllä on nyt pipelines ilmeisesti aika useampakin uutta peliä, mitä lähdetään sitten skaalaamaan. Ja ne vaatii sitten panostuksia. Eli oletuksessa on se, että se tulos heikkenee nyt lähivuosina sen takia, kun sitä kasvua tavoitellaan. Ja, mutta ei noin ihan hirveän korkeaksi noin arvostuskertoimet, se tulee vieläkään vuosina niin kuin absoluuttisesti näytä. Eikö yhtiöllä ole aika iso kassakin vielä? Joo, sehän siinä on mielenkiintoinen, että siellä on tosiaan yli 100 millin nettokassa. Että tuossa voisi ehkä ajatella, ainakin itsellä on se ajatus, että jos Rovio pystyy näyttämään, että sillä kassalla, että sitä investoidaan joko hyvin näihin tuleviin pelihankkeisiin, eli niitä saa kasvatettua ja tehtyä järkevää käyttäjähanketta ja se niin näyttää, että se on kannattavaa. Tai sitten yhtiöhän myös koko ajan kartoittaa yritysostoja, että jos siellä tehdään hyviä yrityskauppoja ja niillä saa sitä kasvua sitten kiihdytettyä, niin voisi sanoa, että kyllähän noissa, varsinkin tälleen pelisektorin kontekstissa, niin jos sitä kasvua tulisi, niin kyllähän noissa kertoimissa olisi ihan selkeästi nousuvaraa. Kyllä siinä vihanen lintu lentäisi. Kyllä. Että varmaan se, katoin tuossa nyt viimeisimmässäkin tulosraportissa, niin Roviolla edelleen sitä peliliikevaihosta noin 40% tulee tästä Angry Birds 2. Sehän on ollut ihan huikea menestyspeli, että se on julkaistu vuonna 2015, mutta se edelleen tuolla tuottavimpien pelien listoilla pärjää tosi hyvin. Mutta se on tavallaan, että vaikka se on tosi kova menestys, mutta se myös on osittain sitä riskiä, että jos se on kuitenkin aika liian pitkäikäinen peli, että miten pitkään siihen pystyy pitämään ne pelaajat siellä mukana ja kehittämään uutta sisältöä, että se näissä ikivihreissäkin peleissä käy koko ajan vaikeammaksi, niin mä luulisin, että sitä ehkä vähän epäillään, että markkinoilla tällä hetkellä, että jos nämä Angry Birds-peleissä se liikevaihtotrendi on kuitenkin sitten vähän laskeva, ja ellei sitten saada näitä uusia kasvuavauksia siellä, niin sit se voi jäädä myös osakin totta kai mörnimään, vaikka kertoo, että näyttää halvalta. Mutta on kyllä tuossa niin tuolla hinnalla itsekin jopa vähän kiinnostaa, että ei löydy vielä salkusta. Ei vielä löydy salkusta, mutta kyllä tässä kertoimia tsiikailla niin ihan todella mielenkiintoiselta näyttää kyllä sen suhteen. Mitäs sitten tämä meidän PC- ja konsolipuolen kaveri? Niin. Miten haluaisit, mä oon tässä nyt ollut äänessä hetken aikaa, niin haluaisit, sä tiedät, että säkin oot Remedyn osakkeenomistaja, niin haluaisitko sä kertoa, että miksi sä olet Remedyn osakkeenomistaja? Joo, nyt osaa. Pitää yrittää pysyä objektiivisena tässä. Miksi olen Remedy-omistaja? Mä oon alun perin ostanut osakkeita vuonna 2017. Se oli varmaan heti sen jälkeen, kun yhtiö listautui ja heti kun meidän ekan päivityksen jälkeen meni se karenssiaika ohi, niin siitä lähtien ollut omistajana. Ostellut sitten viimeisen 3 vuoden aikaa aina välillä lisää. Yhtiö siis tosiaan tekee siis PC- ja konsolipelejä. Sillä on omaa IP-tä, viimeisimpänä tämä Control, varmaan tunnettu ihan Remedy on Max Payneista. Jotkut on ehkä lapsuudessaan pelannut Death Rallya, se rallipeli. Max Paynein lisäksi tietysti Alan Wake on tosi tunnettu. Mm-hmm. Quantum Breakista ei ehkä ihmiset puhu niin paljon, vaikka omasta mielestäni sekin oli ihan hyvä peli. Remedyn strategiahan on siirtynyt viime vuosin tähän moniprojektimalliin, missä yhtiö siis tekee sekä alihankintana pelejä muille, tai Crossfire, esimerkiksi Aasian Smilegate taisi olla tässä julkaisija. Ja sitten vuorostaan kehittää tosiaan tätä omaa IP:tä, josta tämä Control nyt on viimeisen näytön paikka. Ja Control-pelihän AAA-peli 3. vuodessa kehitetty, eli aikamoinen näyttö siitä, että yhtiö pystyy tuottamaan tosi laadukasta peliä todella nopeassa ajassa ja todella kustannustehokkaasti vielä siihen kaiken kukkuraksi. Mikä itse, jos mä, sä voit puhua numeroista tarkemmin analyytikkona, mutta itteni tällainen niin kuin bullerona tässä niin kuin Remedissä, minkä mä näen tosi mielenkiintoisena, on sen asema tällä pelikentällä. Et yhtiö on todistanut, että se handlaa oman kasvun, handlaa omat projektit, jolloin se on tosi mielenkiintoinen kumppani kaikille. Ja yhtiö on todistanut, että se on tosi, pystyy luomaan omaperäisiä maailmoja, ja jotka niin kuin erottuu todellakin muista. Ja kun me aiemmin täällä podilla puhuttiin siitä, miten nämä eri
tilausalustat, pelialustat haluaa itselleen sitä ainutlaatuista sisältöä yhä enemmän. Et mä näkisin, että semmoinen sijoittajan niin kuin suorastaan hunajapurkkiskenaario on tässä se, että toi, tai samalla tavalla kuin Netflix on pistänyt vähän vauhtia siihen, että kaikki joutuu investoimaan nykyään sisältöä ihan sikana tuolla TV- ja sarjapuolella, niin sama tulee pelipuolella, että nämä pelialustat, jotka haluaa itselleen sitä eksklusiivista sisältöä, joutuu laittamaan yhä enemmän paukkuja saadakseen sinne ainutlaatuista sisältöä. Ja Remedy on yksi niistä harvoista itsenäisistä studioista maailmassa. Sen lisäksi on vain 10 samanlaista studioa, jotka pystyy tuottamaan näitä. Muut on jo muiden talleissa käytännössä. Ja Remedy on siinä mielessä tosi ainutlaatuisessa asemassa, mikä tietysti parantaa sen neuvotteluvoimaa, hinnoitteluvoimaa ja näin päin pois. Joo, toi... Sähän voisit alkaa tässä Remedy-analyytikoksi oikeastaan näillä puheilla jo kohta. Sen verran olet hyvin kyllä kärryillä yhteistä. Joo, just jos katsotaan tämän viimeisimpiä käänteitä, nythän yhtiöllä hetkeen ei ole, tai tuloksen jälkeen ei oikeastaan kuulu hirveästi mitään uutisia sinänsä, mikä nyt ihan tyypillistä yhtiölle vielä tässä vaiheessa, koska siellä ne valtaosa projekteista on edelleen aika alkuvaiheessa tai siellä pinnalla vielä kehitteillä, mutta nyt yhtiö kierrestää nyt joulukuussa pääomamarkkinapäivä, niin on taas pientä päivitystä tilanteeseen. Mutta tänä vuonnahan keskeisiä asia Remedyssä on ollut se Epic-diili, mikä saatiin silloin koronan keskelle, ja sen jälkeen osakekin on aika... Kolminkertaista. Kolminkertaista oikeastaan sieltä sen uutisen jälkeen. Että sehän se osittain just kertoo sitä, kun mainitsit tuossa, että Control oli se osoitus siitä, että yhtiö pystyy tekemään laatua nopeasti. Ja silloin oli just ajatus se, että todennäköisesti nyt tällä Controlin käyntikortilla sitten niihin, siellä oli tiedossa, että on se kolmas projekti, että sille sitten se julkaisijakumppani, että se saadaan todennäköisesti hyvillä ehdoilla. Niin no joo, Epicin kanssa tehtiin, niin sitähän niin ihan globaalisti tuolla puhuttiin pelimediasta, ei tämmöistä diiliä ennen nähty. Niin, että Epic maksaa viulut. Epic maksaa kaikki viulut, ja sitten lopulta, kun nämä kaikki kehityskustannukset ja pelin markkinointiin käytetyt kustannukset on katettu, niin sen jälkeen Epic ja Remedy jakaa 50-50 tuotot. Niin kyllähän tämän tässä Remedy omistajan ihan tuottoriskisuhteen kannalta ihan mukava tilanne. Se, niin, että, tosi rajattu tuo riskit. Se on niin rajattu sinänsä riski sen niin itse projektin osalta, mutta sitten tuotot jaetaan. Jep. Totta kai, jos peli ei menesty, niin varsinkin nyt kun osakkeeseenkin on hinnoiteltu kuitenkin jo selviä tuloskasvuodotuksia, niin totta kai sitä kautta on riski, jos se projekti floppaisi, mutta tavallaan se niin kuin taloudellisesta näkökulmasta niin aika herkullinen tilanne. Ja yhtiön oman jatkuvuuden kannalta. Just näin. Se on yksi syy, miksi mä oikeastaan Remedys tykkään myös tosi paljon, että samaan aikaan kun yhtiö ottaa, tai tuntuu, että ne ottaa tosi harkittuja riskejä. Että siis totta kai se on ollut aikoinaan ihan valtava riski, kun on siirtynyt tuohon moniprojektimalliin, henkilökunnan määrä on yli tuplannut. Että siellä on mennyt ihan valtavasti vaivaa siihen, kun on rakennettu sitä infrastruktuuria isompaan niin kuin pelistudion kehittämiseen. HR on panostettu mun käsittääkseni aivan valtavasti. Että yhtiön kokoluokkaa nähden siellä on yllättävänkin iso HR-osasto, jotta saadaan houkuteltua sinne maailmanluokan osaajia. Mutta kaikessa tässä, että se on tehty hallitusti, koska pelialalta löytyy tosi ikäviä esimerkkejä semmoisesta, että on lähdetty liian nopea rönsyille, otettu liikaa riskiä, ja sitten kun ne riskit lävähtää naamalle, niin voi mennä jopa konkurssiin. Tai tehdä ikäviä osakeanteja, niin kuin nyt vaikka Next Gamesille kävi viimeksi, että Remedillä on vahva nettokassa, mitä se on myös onnistunut suojelemaan. Joo, toi on hyvä pointti. Just esimerkki länsinaapurin puolelta, tämä Starbreeze, niin sehän oli myös arvostettu voisi sanoa AAA-studio vielä tuossa pari vuotta sitten, heillä oli tämä Payday-franchise, ja muistan yhdessä osakeanalyysissä tästä firmasta, niin oli tulossa tämä uusi Payday, ja olisiko siellä ollut just kolme kvartaalia aikaa, niin taisi olla analyysiotsikkona, oli three quarters to payday, ja sitten miten todellisuudessa kävi, niin se oli käytännössä kolme kvartaalia lähes konkurssia, että siellä meni sitten kaikki mönkään, että et siellä otettiin vähän liikaa riskejä, oli myös yhtiöllä muita sisäisiä ongelmia, että se on käytännössä niin kuin palannut maan tasalle se. Ja nehän alkoi panostaa kaikkea VR, tai että se todellakin se rönsyli ja rönsyli niin kuin sana varsinaisessa merkityksessä. Se mulla oikeastaan Remedissä ainoa, että jos siellä alkaisi niin kuin johtoryhmässä ilmenee semmoista, että alkaisi pissa nousee hattuun, niin sitten alkaisi niinku huolestuttaa oikeasti. Mutta tähän mennessä on kyllä manageroitu käytännössä tosi hienosti. Ehkä ainoa tuossa, että myöskin mikä vähän jäitä hattuun, että yhtiö saa tosi hyviä diilejä, toi alihankinta tuo niille paljon turvaa. Mutta sitten toisaalta niinku hyvin nähtiin tuossa Kontrollissa, että eihän se,
se käsittääkseni on ollut vähän kädenlämpöinen se kaupallinen menestys. Että se strategin arvo on ollut tosi iso, kun siitä tuli tämä käyntikortti. Mutta osakehan laski noin 13 eurosta sinne alle 10 reippaastikin sen jälkeen, kun se julkaistiin ja huomattiin niin kuin datasta, että se ei ole ehkä lähtenyt ihan niin vahvasti. Itsekin meinasin masentua siinä vaiheessa yhtiön suhteen ihan täysin. Pystyykö se tuottaa? Mä niin kuin, se, että pystyykö Remedy tekemään semmoisia Max Paynein kaltaisia hittejä joskus tulevaisuudessa, niin se on ehkä vähän kysymysmerkki. Et se on varmasti hyvä sijoitus ilmankin tuommoisia niin kuin superhittejä, että se pystyy niin kuin nakuttamaan tasaisesti niin kuin uusia pelejä. Mutta se, että pystyykö se talo tuottaa semmoisia jackpotteja, niin se jää nähtäväksi. Mutta toisaalta se on myös mielenkiintoinen optio sijoittajalle, että sieltähän voi tulla semmoinen ihan jäätävä menestys. Just näin mä tykkään siitä, että tosiaan ne riskit on siis hallitut, mutta sitten tietää sen, että siellä on todella, todella maailmanluokan tiimi taustalla, joka pystyy myös tekemään niitä. Sitten se tavallaan mitä enemmän aikaa kuluu, niin myös se todennäköisyys sille, että siellä joku peli voi myös olla se jackpotti, niin se on se mukava optio siellä kyllä. Näinpä. On ihan tyytyväinen, vaikka sitä jackpottiakaan ei tulisi, mutta jos mennään niin kuin tasaisestikin eteenpäin. Ja tuossa vielä voisi tuosta nostaa sen, että se oli tosiaan kontrollista siinä alkuvaiheessa, oli, mitä myyntiluvuista saatiin jotain indikaatio eri lähteistä, niin se ei olisi niin hyvä, mutta siinäkin just, että tuo digitaalinen jakelu, mitä se mahdollistaa nyt sitä pidempää häntää siihen myyntiin, että kontrolleikinhan se nähtiin esimerkiksi nyt silloin tuolla Sonyin PS Now-palvelussa just korona-aikaa laitettiin sinne siellä, jos katsoo semmoisi kuin Gamstad, niin sieltä pystyy katsomaan pleikkarilla pelaajamäärin, niin hän käytännössä tuplaantui heti sen jälkeen, että siellä tavallaan sille pelille on saatanut huomattavasti isompaa yleisöä, ja sitten se tukee esimerkiksi just kontrollinkin on tehty pari näitä lisäosia, niin niiden myyntiä, mitä isompi yleisöllä on. Ja nyt kun sä oot saanut kasvatettua sitä yleisöä esimerkiksi tota kautta, niin sitten jossain vaiheessa, jos esimerkiksi tehtäisiin Control 2, niin sillä on jo huomattavasti taas tunnetumpi. Se on tavallaan hyvä, että on tullut tämä digitaalinen jako, jolla sä pystyt saamaan sen niin ihan eri lailla yleisöä pidemmällä ajalla. Pakko sanoa, jos on kuuntelija, joka ei ole peleihin vihkiytynyt. Nykyään pelien, varsinkin kontrolligrafiikat on aivan ensiluokkaiset. Siinä meikäläisenkin RTX saa savuta ihan kunnolla. Niin käytännössä jo vuoden 2005 jälkeen tulleissa peleissä, niin grafiikat on riittävän hyviä. Ja sitä vanhemmiskin, että jengi saattaa pelata niitä jopa kymmeniä vuosia. Mä ihmettelen, jos Control näyttäisi jotenkin täysin vanhentuneelta, edes jopa 20 vuoden sisään, niin kauniilta ja ainutlaatuiselta, että se näyttää tänä päivänä. Silloin kun se tuli ja se ei pyörinyt edes noilla konsoleilla kunnolla, niin teki mieli verrata siihen Crysikseen, joka julkaisti vuonna 2006 tai 2007. Ja silloinhan edes NASAn tietokoneet ei pystynyt pyörittämään Crysista täysillä grafiikoilla. Selkeästi Control on tämmöinen uusi, että testatkaa koneen ja Controlilla, jos sen saatte täysillä grafiikoilla pyörimään. Joo, sehän nyt Controlista tulee myös nyt sitten näihin Pleikka vitoselle uudelle Xboxille myös sitä versio, että siellä varmasti sitten pääsee oikeuksiinsa vielä paremmin se grafiikka. Tosiaan Pleikka nelosella vähän varsilla perusversiolla välillä oli pientä tökkimistä siinä, siitä tulikin siinä alussa palautetta pelaajilta. Itse tykkäsin Controlista pelinä tosi paljon. Ehkä tämä omistajuus vaikutti vähän, mutta siis mä itse tykkään betoniprutalismista. Mä tykkään, että juoni on kuin ranskalaisessa uuden alo elokuvassa, että sitten ei aina ota ihan selvää ja se haastoi tosi paljon älyllisesti. Mutta samaan aikaan, jos miettii, niin en mä ihmettele yhtään, miksi. Mä en usko, että tuommoisesta pelistä olisi 10 miljoonaa pelaajan, ellei jo löydy se yleisö vaan jostain. Mutta se huomaa myös, että Remedin vahvuus on selkeästi oudoissa aiheissa, vähän niche-aiheita. Että se ehkä kansi sijoittajankin muistaa ja jäitä hattuun, että se on Remedin se oma vahvuusalue ja siellä sen yhtiö on hyväkin pelata. Eikä lähteä semmoiselle tontille, missä se kilpailu on vielä raaempaa, mutta se toisaalta ehkä vähän rajaa sitä pelaajakuntaa. Mutta niin kuin sanottu, niin siinä on tilaajapalvelut ja muuthan voi muuttaa hyvinkin sitä ja tuoda paljon isomman kunnan tietoisuuteen. Jos vielä loppuun tiivistä Remedystä ehkä niin sijoituskohteena katsoa, niin mä itse pidän sitä, niin jos katsotaan seuraavalle 10 vuodelle, niin mun mielestä yksi Helsingin pörssin mielenkiintoisimmista osakkeista sen suhteen. Mutta lyhyellä aikavälillä siinä edelleen kyllä pitää, niin se vaatii kärsivällisyyttä, nimittäin siellä taas noin seuraavat peliprojektit, niin näyttäisi, että aikaisinta on 2022 julkaista, että siellä on vähän, sinne on tällä hetkellä piirretty sitä niin sanottua hillotolppaa, millaisen tuloksen pitäisi taas ottaa se harppaus, mutta voihan se olla, että se esimerkiksi peliprojekti vielä lykkääntyy vaikka 2023 puolelle tai näin, mutta sitten siinä on se mielenkiintoinen myös, että kuitenkin yhtiö on vielä aika tässä, niin viime vuosi oli se eka, jolloin nähtiin sen niin kovempi kasvu, yli 50% kasvu tämän kontrollin myötä. Nyt on lähdetty sille kasvupolulle ja yhtiöhän tällekin vuodelle ohjeistaa parannetta niin kasvua. Että nyt ollaan kuitenkin vasta sen kasvupolun alussa, että mihin tässä vielä voidaan päästä, koska eihän se 2022, se on tällä hetkellä se kiintopiste, mutta nyt kun yhtiö etenee strategiassa, yhtiö edelleen rekrytoi
lisää jengiä taloon, niin siellä pystyy alkaa taas kohta uusia projekteja mahdollisesti. Siellä niin. Voi muhia jo pinnan alla, mistä me ei vielä tiedetäkään. Ja että taas mennään tästä pari vuotta eteenpäin, niin siellä voi olla taas useampi projekti mitä käynnissä, mitä tällä hetkellä. Ja sitten taas nämä, mitä sieltä julkaistaan, niin ne tuo edelleen sitä häntää, pelimyynnistä häntää. Et mikä se on se lopulta se potentiaali yhteensä, niin sitä on tässä vaiheessa aika vaikeakin vielä arvioida lopulta. Siinä sitä on merkittävästi, mutta totta kai siihen myös liittyy sitten riskejä, että miten se lopulta sitten realisoituu. Ja ehkä voisi sanoa, että kyllähän se osakeja tällä hetkellä hinnoittelee ihan merkittävä tuloskasvua. Osakkeen hinta on ehkä isoin semmoinen, mikä pistää jäit hattuun. Mä itse ajattelen, että Remedy voisi olla joskus EV-60 niin kuin lappu. Sehän on, tämän on nykymarkkinassa EV-20 on se kruunajaislappu, mutta EV-60 oli ennen semmoinen kova juttu. Että se tulee sitten, kun se on todistanut sen, että se pystyy kovaan kannattavuuteen, jatkuvaan kasvuun ja moniin projekteihin. Nyt tavallaan, no sulla on tämmöinen kontrolli, mikä menestyy vähän kädenlämpöinen kuitenkin. Se kun taloudellinen menestys, niin sait sinä Epic-diilit, mutta tavallaan sitten se osake triplaa saman tien, niin tässä on ehkä vähän otettu semmoista tieksi. Kyllä se voitkohan, sullekin on lisää suositus, nyt taito on niin kuin perusteltua, mutta kyllä jos nykyhinnan lostaa, niin otan sitä tosi paljon näkemystä siitä, että siellä tämä homma jatkuu yhtä hyvin ja heillä on nyt infra valmiina, että yhtiön mun käsittääkseni voi vaan aloittaa uusia projekteja, totta kai se vaatii vähän niin kuin lisää rekryjä tälleen, että siinä tavallaan pohja semmoisen kovan kasvu on luotu, mutta aika näyttää, miten se tulee sieltä. Jep. Se on just näin, että koko sektori, jos katsotaan varsinkin Remedyn verrokin, on ne kaikki on, se koko sektorille on kyllä hinnoiteltu nyt, jos tänä vuonna varsinkin tämä korona on tuonut sen, että ne arvostukset on paisunut tosi paljon. Jos katsotaan just vaikka liikevaihtokertoja, niin Remedyhän vielä on maltillinen näihin verrokkeihin, mutta se koko verrokkiryhmä tällä hetkellä on keskimäärin 12 kertaa liikevaihto, että onhan ne tosi kovia lukuja, että siellä kyllä... Peliyhtiölle ennustetaan kyllä niin kuin valoisaa tulevaisuutta, mikä on kyllä ihan oikeutettu, koska kuitenkin näiden kaikkien trendienkin valossa, niin kyllähän niin kuin ne pelin kehittäjät, jotka omistaa se IP, sitä hyvää kontenttia tarvitaan niin kuin jatkossa entistä enemmän, kun nämä eri alustat kamppailee kuluttajien ajasta, niin kyllä se on sinänsä ihan perusteltu. Ja sitten myös nämä trendit, esimerkiksi Epic on tullut sitten myös omalla toiminnallaan myös niin kuin parantamaan pelin kehittäjän asemaa. Ei pelkästään näiden julkaisudiilien kautta, minkä Remedy sai, vaan myös sitä Epic Store, sehän tuli tuolla PC-puolella digitaalisessa jakelussa, niin tuli haastaan Steamia ihan selvästi. Steam on aiemmin ottanut sen 30% just jakelukulunan, Epic otti vain 12%, nyt Steamikin joutui sen myötä sitten vähän muuttaa sitä hinnoittelua. Niin tämmöiset, että tavallaan noi trendit on kyllä pelin kehittäjän puolella, niin se, että näitä yhtiöitä kannattaa kyllä harkita mun mielestä omaa salkkuun. Tuosta on itse mielenkiintoista, no kohta päästään Epikkiin lisää, mutta se, että Remedillä on just, että se on just Epikin kanssa selkeästi vähän sen kainaloon päässyt makoilemaan mukavasti, on tosi mielenkiintoista, koska Epic kokeilee koko ajan uutta, ja se on ehkä tietynlainen pioneeri tuolla pelialalla. Mm-hmm. Ja sitten vuorostaan Epikin takana on Tencent, josta puhutaan kohta lisää, ja silloin melkein rajoittomat muskelit. Eli Epic todellakin pystyy disruptoimaan tuota alaa, ja sen Epicin toimarilla Tim Sweeneyllä on tosi mielenkiintoisia visioita, että se on siistiä, että Remedy on tavallaan siinä vanavedessä ikään kuin mukana jossain määrin. Pitäisikö meidän nyt täällä käy hilpeä sanoa sille tasolle, että siirtyy podissa tähän pullerointivaiheeseen silleen ihan rehellisesti. Voidaan lopuksi käydä pelillä riskejä, koska niitä kyllä piisaa. Joo, jos nyt, pitäisikö vielä muistuttaa, että nyt otetaan taas disclaimer, että nyt sukelletaan ulkomaille, katsotaan minkälaisia peliyhtiöitä maailmalta löytyy, ja ei tietenkään näistä ei ole tehty syvällistä analyysiä, enemmän se tulee seurattua niin kuin yleisesti pintapuolisen, vähän niin kuin verrokkiyhtiöitä yleensäkin seurataan. Niin, jos aloitetaan kuitenkin pelialan näistä platformeista tai alustoista, eli Microsoft, Sony, Nintendo, näillä kaikilla nyt kuitenkin on Xboxi, pleikkari ja sitten tämä Nintendolla on viimeisimpänä tämä Switch, niin käydään näitä konsolivalmistajia läpi, että näillähän myös kaikilla on omia studioita. Aloitetaan vaikka Microsoftista. Se on aika järkeä, että sitä ei nyt suoranaisesti ehkä peliyhtiöksi voi mieltää, sillä tuossa katsoin ennusteita, että yhtiön pitäisi tällä nykyisellä tilikaudella tehdä noin 135 miljardia euroa liikevaihtoa, ja sitten tämä itse peliliikevaihto, niin jos puhutaan niin softaliikevaihosta pelien myynnistä, niin se olisi noin reilu 10 miljardia
Että sinänsä koko luokalta valtava peliyhtiö, katsoo sitä pelkkää pelisegmenttiä, mutta se on kuitenkin aika pisara meressä vielä Microsoftille. Mutta yhtiö kyllä aika paljon panostaa tällä hetkellä tuonne pelaamiseen. Että kyllä se niinku sen yhtiön tulevien vuosien kasvun kannalta on ihan keskeinen panostusalue. Että viimeisimpänä tämä 7,5 miljardin dollarin yrityskauppa, missä yhtiössä tämä Zenimax Media, millä on tämä tunnetuimpana Bethesda-pelistudio. Mitäs ajatuksia herättää tämä Bethesda-ostosuus? Bethesdan peleistä, kun on, mä mainitsin aluksen Doomin, missä pääsee niitä demoneita sahaamaan poikki. Sitten niillä löytyy muun muassa Wolfenstein, sitten toi Skyrim. Joo, Elder Scrolls. Elder Scrolls ja sit löytyy tosi vahvoja peli-IP:itä. Fallout ehkä tunnetuimpana ja vielä. Vaikka että viimeisin Falloutahan floppasi surkeasti, mutta siitä huolimatta niin ehkä Microsoft saa sen elvytettyä sit jälleen. Mielenkiintoinen movie ja kuvaa hyvin miten noi alustat niin tavallaan kasaa semmoisia omia kisatalleja niin kuin alleen tällä hetkellä. Joo, ja se tos just, että ilmeisesti nyt noi kaikki Zenimaxin, siellä itse asiassa yhteensä 8 studioa, joo, ja nyt Microsoftilla yhteensä ainakin tiettyjä lähtöä mukana 23 pelistudiota itsellä, jep, siellä. Että nämä nyt sitten kaikki tekee suoraan sinne Game Passille, mikä on tämä tilauspohjainen palvelu. Että sitä jos tilaat, onko se nyt 10 kuussa, niin sitten sä pääset pelaamaan näitä kaikkia pelejä, mitä sinä tulee, eikä sitten uusinkin pelien tulee. Hyvin mielenkiintoinen movie. Oh. Et jos konsolisodasta, jos katsotaan, niin tässä nykyisessä PlayStation 4 tai Xbox One kilpailussa, niin pleikkarihan vei tämän sukupolven. Että pleikkareita on myyty tähän mennessä 113 miljoonaa nelosia. Mm. Ja Xbox One on joku noin 50 miljoonaa kappaletta. Että tässä Microsoft on ottanut siipeensä, mutta katsotaan, miten käy nyt tässä seuraavassa. Niin ja se on mielenkiin, kuitenkin Microsoft on se PC-käyttöjärjestelmä, että se on hauska, että missä seinät on vaikka Steamin menestyksen, mikä on digitaalinen iso jakelupaikka tai isompi näitä, millä jaetaan, mutta pääseekö ne siihen jollain muulla tavalla uudelleen. Täytyy tosiaan muistaa, että Microsoftin arvoajureethan on nyt esim. Azure se pilvi ja tietysti sen on niin kuin SaaS-maiseksi siirtynyt kaikki toiminut ja Office-paketit on varmaan monille tuttuja, mutta ehdottomasti kyllä mielenkiintoinen yhtiö. Joo ja sitten toi varsinkin, jos mennään sinne pilvipelaamiseen, niin just on Azuren kautta Microsoftillahan on se infra siellä valmiina, yep, ja sitten Game Pass aika hyvin linkittyy siihen, että sä voit tehdä sitten myös sen niinku cloud subscription-palvelun sitten jossain kohtaa. Et tällä hetkellä, katsoin tilastoja, niin sille Game Passilla olisi noin 15 miljoonaa tilaajaa tällä hetkellä. Joo. Jos sitä verrataan Netflixillä, on esimerkiksi tällä hetkellä 200 miljoonaa, että kyllähän tuossa vielä. Olisi kyllä tilaa saada tilaajaa. Joo, on tavallaan tilaa on vielä, jos tuohon peilata, mutta sen takia, että ihan paras mahdollinen vertailukohta on. Jep. Microsoftin Forward P on tällä hetkellä 33, osinkotuotto on prosentin, markkina-arvo on 1700 miljardia dollaria. Voisi sanoa, että yhtiö herkullinen asema, niin peli kuin pilvipalveluissa ja muualla, niin ei ole mikään salaisuus. Joo, näin on. Mutta en mä tiedä nollakoroissa, niin joo, ei tuommoinen P30 kasvaa kuitenkin 10% vuodessa. Tämä on halvempi kuin Talenon. Kannattavuus, EBIT-marginaalit on jossain 40% kantoroissa, niin ihan mukava tuloskasvua siellä ennustetaan, ja ei se siihen näin paha. Täytyy tässä kohtaa sanoa, että itselläkin pieni siivo Microsoftia omassa salkussa on, että viime aikoina vähän innostunut puuhastelemaan tuolla Jenkkipörssissä teknoyhtiöiden kanssa, niin kuin kuuluu tähän nykyiseen sentimenttiin, niin tällä hetkellä ainakin Microsoft löytyy myös itseltä. Itselläni kävi, mä harvoin osaan ajoittaa, jos ollenkaan. Microsoftin kanssa osu, ei nyt ihan, mutta melkein maaliskuun koronapohjassa. Mutta tietysti täytyy kyllä myöntää, että dollarihan on sitten heikentynyt, että se on kyllä syönyt vähän valuuttaismitattuja tuottoja. Mielenkiintoinen yhtiö, kyllä, että kaikki pitkään salkkuun. Sitten toi Sony. Siellä on tosiaan pleikkareita on myyty 113 miljoonaa, eli se on tällä hetkellä selvästi isoin tämmöinen konsolialusta. Sonillakin on noita omia studioita, ainakin heidän nettisivujen mukaan siellä olisi noin 13 pelistudiota heillä, että itse tykkään ainakin heillä, mä tiedän toi Naughty Dog, joka on tehnyt Crash Bandicoot-pelit, se on ollut semmoinen oma varsinkin lapsuuden suosikki, ja Sonillahan muun muassa vaikka God of War-peli, se studio on heidän hallussa, että sehän on tehnyt yksinoikeudella pleikkarille, Uncharted ja The Last of Us on myös suosittuja sarjoja. Sonillakin on vähän se, että jos siihen Sonin kautta haluaa ottaa pelimarkkinaan näkemystä, niin siinä myös tulee aika paljon muuta sitten kilkettä. Ja tätä laitemyyntiä tulee telkkareita ja muuta. Että Sonin liikevaihto, katsoin tuossa Blummalta ennusteita, niin semmoinen
67 miljardia euroa. Siitä tämä pelisofta olisi noin reilu 11 miljardia. Aika Microsoftin kanssa aika silleen, se softa, niin. Softamyynti aika samoilla tasoilla. Että Sonyllahan myös siinä tavallaan kertoo myös, miten hyvä asema, että se siis haluat pleikkarilla pelata niin nettipelejä, moninpelejä. Sun pitää tilata sitä PS Plus-tilausta, mikä on sen vähintään 5 € kuussa. Mm. Niin sielläkin käytännössä käsittääkseni on joku reilu 40 miljoonaa sitä niin tilaajalle PS Plusalle. Et sieltä tulee aika mukavasti sitä jatkuvaa liikevaihtoa tota kautta. Sonylla taas sitten, jos katsotaan tätä tilauspohjaisia malleja, niin heillähän on PS Plusan kautta saakin joitakin ilmaisia pelejä aina kuukausittain. Mutta sitten heillä on myös tämä PS Now-palvelu, mikä on sitten ehkä, jos verrataan tuohon Microsoftin Game Passiin vastaava, niin löydin kaivella siitäkin tilaajamääriin. Näyttäisi, että siellä joku datapiste löytyy, että siellä olisi 2,2 miljoonaa tilaajaa. Et se on huomattavasti, että tässä ei ole ottanut niin hyvin tuulta allensa vielä kuin Microsoftin puolella tuo Game Pass. Ja katsoin, että Sonya hinnoitellaan, sitä näyttää vielä kuin P17, että ei kuulosta pahalta sinänsä, mutta toisaalta siellä on se kuitenkin, siellä on sitä hardwaren myyntiä niin paljon, että niin, marginaalit se ei ole todellakaan semmoinen ihan skaalautuva softatalo kokonaan, että siellä on liikevoittomarginaalikin karkeasti sen 10% paikkeilla, että se kertoo siitä että se on Sonyllakin aika kuitenkin merkittävä osa toi pelaaminen ja varmasti rooli korostuu taas nyt, kun uudet konsolit tulee. Niin. Tulevien vuosien kasvun kannalta se on aika keskeinen. Kuitenkin lukratiivisempia tontteja olla. Sitten Nintendo. Siitä ainakin viime aikoina tuntuu Twitterissä ollut aika paljon pöhinää. Kyllä, Visukin on koko ajan painostanut ostaa sitä. En tiedä milloin taivun paine alle. Mitä ajatuksia herättää? Nintendosta. Mä itse en pelaa Nintendoa. Tai siis Switchi ei löydy, niin mutta käsittääkseni yhtiöllä on tosi vahvoja brändejä, niin kuin just noi Mariot sun muut. Joo, siellä on niin kuin toi pohja on kyllä kunnossa, mutta se ilmeisesti ei kuitenkaan, se ei ehkä samalla tavalla panosta kasvuun eikä rahasta pelaajaa, mikä tietysti pelaajan kannalta on hirveän mukavaa. Joo, niin mullakin on tämä käsitys, että Nintendo Bullit odottaa sitä, että se pystyisi monetisoimaan sitä vahvaa IP-portfoliota sitten jatkossa niin entistä paremmin. Siihen on itse ihan hyviä perusteita. Mä katsoin, että esimerkiksi se Nintendo Switchia on nyt myyty 68 miljoonaa. Että se on niin enemmän kuin Xbox esimerkiksi. Mm-hmm. Se on ehkä tällä länsimaissa ihan pikkusen huomiota. Kuitenkin se on enemmän painottu tuonne Aasiaan vielä Nintendo luonnollisesti. Niin siellä kuitenkin IP:tä on just Super Mario, Pokemon, sitten Zelda. Siinä on kolmikko, jotka on aika todella kovin nimi. Ja se oli ihan nyt mielenkiintoinen. He hyötyivät tässä korona-aikaan. He julkaisivat silloin just maaliskuussa, taisi olla toi semmoinen uusi IP kuin Animal Crossing, ja se otti sitten tulta purjeisiin aika hyvin, että se sattui sen ajoituksen kannalta, sinne tuli minusta 10 miljoonia pelaajia aika nopeasti sille pelille sitten. Siinä oli just rakennettu sopivasti sosiaalisia elementtejä ja muuta, että se sitten houkutteli paljon pelaajia. Ja jos tuossa vähän katsoin Plummalta taas ennuste, itse Nintendo taisi tulla eilen, tuli just tulos. Se ilmeisesti oli murskas ennusteet. Totta kai. Veikkaan, että nämä vähän olisi nämä ennusteet nyt tästä taas noussut, mutta se on tosiaan koko luokaltaan semmoinen 12 miljardia liikevaihto, kannattavuus, vähän reilu 30% liikevoittomarketta. Kertoo myös osittain sitä, että ihan hyvää softa liikevaihtoa siellä on ja hyviä brändejä, että okei, noin kannattavuuksia muuten päästä. Siinä on noin parinkymmenen huijakoilla. Joo, siinä on mikä jos tavallaan kuulostaa vähältä, mutta toisaalta. Joo, tällä just päättyy tilikausi nyt tässä niin kuin aina maaliskuussa, niin tähän seuraavaan maaliskuuhun katsottaessa, niin se olisi joku P20, sitten liikevoittokertoimella 13, että siinä tulee se vahva, EV-biitissä tulee se vahva kassakin huomioitua. Ei kuulosta peliyhtiöksi kyllä pahalta, mutta tuossa vielä ainakin näyttäisi ennusteissa olevan kanssa vähän se tilanne, että se tulos piikkaa nyt tällä nykyisellä tilikaudella, siellä on tullut just sitä uutta peliä ja Switch on myynyt hyvin. Niin. Että sitten, että mistä se kasvu sitten jatkossa, että se tavallaan sitten pettää siihen se kasvu, että sieltä nyt vedetään ja aletaan monetisoimaan paremmin näitä IP:tä. Mutta näyttää ihan kiinnostavalta lukujen valossa kyllä. Että jos uskoo, että yhtiö tekee kulttuurin muutos on kyllä aina vaikea asia lyödä vetoa, mutta
jos se inahtaa siihen suuntaan, että ne rupeaa rahastaa enemmän, niin mielenkiintoisia optioita löytyy siihen. Joo, kyllä, kannattaa pitää tuokin tutkallaan. Sitten, koska näistä isoista alustoista vielä Tencent. Tencent. Mä voin puhua siitä, kun sitä löytyy omasta salkusta ostettuna. Ollut jo joitain vuosia. Tencent on varmaan monimutkaisin näistä kaikista. Mä yritän pitää tämän yksinkertaisena. Tencent on kiinalainen tekno- ja pelijätti. Se on käytännössä Alibaban kanssa se toinen Kiinan näistä isoista teknojärkäleistä, jolla on niinku sormensa ja lonkeronsa ja häntänsä ihan kaikkialla. Tencentin kokonaisliikevaihto on reilu 50 miljardia euroa, mutta se peliliikevaihto oli noin parikymmentä miljardia, vähän vajaa parikymmentä miljardia euroissa. Eli se taitaa olla sitten peliliikevaihdolta oikeastaan maailman isoin peliyhtiö, mutta Kiinahan taitaa olla nykyään myös maailman isoin pelimarkkina, että siinä mielessä ihan loogista. Tencent on, kuvitelkaa, ehkä tämä on niin kuin länkkärikuulijalle helpompi näin, että jos sulla olisi Facebook, Netflix, PayPal, Microsoft ja liuta pelitaloja, mutta siis saman firman sisällä ja itse asiassa pitkälti samassa appissa, semmoinen kuin WeChat. Sitten tietysti Tencent tosiaan julkaisee, tekee omia pelistudioita. Markkina-arvoyhtiöllä valitettavasti jo kohta yli 700 miljardia euroa, eli ei tämä mikään salaisuus ole. Tietysti verrattuna noihin biljoonajätteihin ja miettii, että tämä on kuitenkin Kiinan iso kasvava markkina, mikä sitten on paljon. Suomalaisille tämä lienee tuttu erityisesti siitä, että tämä omistaa Supercellistä, eli Suomen isoimmasta peliyhtiöstä, 84%, eli käytännössä melkein kokonaan. Ja omistaa itse asiassa myös Teslasta siivun. Teslahan on nyt ollut Suomessa jotain kuuma, mutta se ei tietysti liity pelialaan. 2010-luvulla huolimatta, että liikevaihto on nyt jo yli 50 miljardia, niin keskimääräinen liikevaihdon kasvuvauhti on ollut yli 30%. Oikeastaan läpi 2000-luvun, eli harvoin tämän koko luokan firmoja, mitkä pystyy pitämään ihan tämmöistä yli-inhimillistä kasvua päällä. Mutta sitten täytyy sanoa, vähän niin kuin näissä muissakin, niin tämä on ehkä näistä isoista jäteistä niin kuin puhtaimpia pelitaloja. Siinä mielessä just, että Sonylla ja Microsoftilla on kaikkea muuta, mutta tämä on ehkä kuitenkin kuin melkein puolet liikevaihdosta liittyy pelaamiseen. Mutta tämähän on vahvasti mukana Kiinassa niin kuin pilvessä ja IoT:ssä. Ja tämä on ehkä vähän sillä lähemmät välit tuohon Kiinan kommunistiseen puolueen, että se Kiinan ihmisten vakoilusysteemi on rakennettu pitkälti Tencentin infran päälle, että ei ehkä, jos ihmisoikeudet vaivaa, niin ei ehkä sitten se oikea osake sinne salkkuun. Pelejähän on ihan tuhottoman paljon, että tunnetuin piilijänä League of Legends, mikä on niinku Dotan tavallaan semmoinen Aasian vastine. Joo, suosittu e-sports-laji. Jep. Sitten omistusosuuksia on monissa pelitaloissa. Siis käytännössä tämä voisi niinku miettiä, että tämä on peli ja teknologia e. Sillä mä itse olen mieltänyt Tencentin, että se lojuu salkussa. Se on niinku teknologia ja ETF, jota hoidetaan kyllä aktiivisesti, mutta sillä on siis sadoissa eri firmoissa sijoituksia. Muun muassa omistaa 5% Paradoxista, Ubisoftista ja Activision Blizzardista. Sitten se omistaa 40% tosiaan tuosta Epic Gamesista, josta me puhuttiin aiemmin, että se on tosiaan julkaisija näissä Remedyn seuraavassa parissa pelissä. Epic Games Store on tosiaan näitä uusimpia alueen valtauksia, millä se yrittää Steamilta viedä sitä tonttia, että se on niin kuin digitaalinen jakelualusta. Tunnetuin peli tosiaan se Fortnite, mikä on maailman suosituimpia näitä ilmaisia pelejä tällä hetkellä. Ja sitä Epicillä on mielenkiintoinen tämä oma pelimoottori Unreal, jota se saa, käyttää tosi moni muu peli. Ja Epichän ottaa yleensä niistä noin 5% osuuden siitä pelimyynnistä. Eli se on niin kuin tossakin mielenkiintoinen. Ja Epic ei ole listattuna pörssiin, että saa pienen siivu Epicin ikään kuin Tencentin kautta. Joo, täytyy tuohon väliin sanoa toi itsekin Tencentin silmäily aika monesti ja just tuon Epicin kautta, että se on tosi mielenkiintoinen firma ja kaikki, joita kiinnostaa lukea sitä enemmän, niin kannattaa esimerkiksi Matthew Ballin esseitä. Se on todella tarkka avannut Epicin liiketoimintamallia ja muuta. Ne, kun lukee, niin tulee aika bullish fiilis, että Epic Games tulee olemaan todella iso firma niin tulevaisuudessa. Joo. Tencentistä vielä, että siis kannattaa seurata sitä, vaikka ei haluaisi omistaa, koska esim. Facebook monesti kopioi Tencentin pelikirjaa. Että se on tuolla Kiinasta löytynyt aika pioneereista, kun Kiinan tuo teknologiaskene ja peliskene on tosi vaikea muuten, koska se kilpailu on ihan äärimmäistä, että siellä nousee ja tuhoutuu niitä koko ajan. Niin Tencent on aika sellainen ehkä, no sana turvallinen tulee varmaan kollegoilta muutenkin palautetta tästä podista, on ehkä väärä sana, mutta että tavallaan sä saat tosi laajan hajautuksen käytännössä kaikkeen sen kautta. Se on semmoinen ehkä vähän seifimpi tapa tulla sinne Kiinan tekkimarkkinalle. Mutta sitten täytyy riskeissä mainita, että osake on arvostettu taas ihan pilviin. EVC taitaa olla nyt joku 12. No ei se mikään EVC 20 ole, mutta ei se nyt mikään halpaa ole. Tietysti tuo kasvuvauhti on ihan järkyttävä ja se tulee jatkuu lähivuosina kovaa. Eihän tuo näyttäisi kyllä
ensi vuodelle noin 9 kertaa liikevaihtoa. Tästä podista tulee tämän nousumarkkinan semmoinen testamentti. Tämä vaan naureskellaan IVSS-kympeille. Sitten täytyy sanoa tuo poliittinen riski. Eli esim. Kiinan viranomaiset vuonna 2018 alkoi huolestua, kun jengi vaan pelaa siellä. Niin ne hidasti ihan törkeästi uusien pelien julkaisuja, koska kommunistinen puolue haluaa tarkistaa kaikki pelit, mitä se julkaista. Ja ne yksinkertaisesti pisti vaan stopin uusien pelien julkaisuille. Tencentin osake melkein puolittu silloin. Toki siinä vuonna oli myös kauppasota, ja se osake oli itse asiassa ehkä vähän kuplaantunut just ennen sitä, että niitä kertoimia otettiin rankasti alas. Mutta siis se mun mielestä kuvaa hyvin myös noita riskejä, mitä siihen liittyy. Että ei se niin kuin, toi Kiinan komentotalous ei ole ehkä ihan paras pesä sille olla. Mutta toisaalta se on sellainen Kiinan lyöntiase, että ei sitä Tencentiä nyt olla hakkaamassa maahankaan. Mutta äärimmäisen mielenkiintoinen yhtiö, äärimmäisen nopeat kasvuun. Ja tosiaan moni länsimainen firma kopioi sitä. Että kannattaa ehdottomasti ainakin seurata. Tosi mielenkiintoinen. Kyllä, pidetään kartalla. Hypätään sitten näihin itse pelin kehittäjiin ja näistä käsitellä eka vaikka ne isot jättiläiset. Nämä kyllä toimii myös kaikki käytännössä julkaisijoina. Joo. Pelin kehitystä ja julkaisutoimintaa. Niin. Ottaa eka jenkkimarkkinoilta, sieltä löytyy Activision Blizzard. On näistä suurin. Noin 7 miljardin euron liikevaihossa tekee reilu 40% liikevoittomarginaalia. Sieltä tunnetuimpia peli-IP:tä niin Call of Duty, World of Warcraft. Sitten heillä on myös mobiilipuolelta, he osti monta vuotta sitten tämän ruotsalaisen King-pelistudio, ja heillä on tämä Candy Crush, joka on ollut siellä niin kuin voisi sanoa, että ensimmäisiä, just silloin 2012, kun tämä free-to-play-liiketoimintamalli mobiilissa lähti, niin Candy Crush oli siellä ihan niitä just Supercellin Clash of Clansin kanssa ensimmäisiä, jotka sen hoksas, miten tämä homma toimii. Ja se Candy Crush on edelleen takoo ihan jäätävää tulosta. Se on siellä top crossing-listojen kärjessä edelleen. Että aika huikea suoritus kyllä, 8 vuotta käytännössä pysynyt siellä. Saa tavallaan tätä Activisionin kautta saa ihan hyvän hajautuksen kyllä niin sekä konsoli että PC että mobiilipuolelle. Tosi vahva peliportfolio. Activision on myös hyvä esimerkki, kun äsken me puhuttiin niin kuin biljoonista, niin se, että mikä tämä joku 7 miljardin liikevaihto, niin onhan tämä niin kuin Suomi-kontekstissa iso, mutta siis huomaa jo, että nämä on niin kuin pelialalla tosi isoja, mutta eihän nämä mitään mahdottomia ole verrattuna just niin kuin Microsoftiin, Sony ja tuohon Tencentiin. Mutta tämä siis kuvaa hyvin, että kun sä kasvat tiettyyn kokoluokkaan, niin kuin vaikea se kasvu on. Et siis Activisionin kasvuhan on ollut noin 5% keskimäärin 2010-luvulla. Totta kai se historiallinen kasvu on nopeampaa, mutta niin huomaa, että kun sä alat saavuttaa sen tietyn kokoluokan, niin ei, aika vaikea kasvaa nopeammin kuin tuo koko pelimarkkina. Joo, se ehkä menee, mulla on se oma tämmöinen mutufiilis sanoo sen, että siinä tulee vähän se, että kun esimerkiksi Activisionilla sillä on näitä todella hyviä IP:itä, mutta sitten kun se ei nyt hetken ehkä ei ole tullut kuitenkaan sitä uutta semmoista jätti-IP:tä sinne portfolioon, niin se kasvu, tavallaan se kasvu ei tule sen takia, kun sä pyörität sitä samaa portfolioa, tulee se joka vuosi se Call of Duty esimerkiksi, että sä aina sen lämpäät uudelleen, niin se tavallaan se sama pelaajakunta siellä käytännössä on kuitenkin, että se kasvu saaminen on sinne vaikeampaa, kun isossa kokoluokassa. Joo, ja sitten se on melkein, että jos Activision saa vai menestyy Call of Duty tänä vuonna, niin sitten se on suoraan joltain Electronic Artsin Baffalt pois. Ja sitten jos Baffa menestyy toisena vuonna, niin sitten se on taas kode. Tavallaan kun sä alatte olla tietyssä kokoluokassa, niin sä ryöstät vaan sun naapurilta käytännössä pelaajat hetkeksi itselleen. Yeah. Mielenkiintoinen kyllä, mähän yhdessä vaiheessa mä bulleroin sulle vähän, että tekisi mieli ostaa, mutta sä kyllä hyvin sanoit, että se on vähän linnoittautunut noihin IP-siin, eikä oikein hypännyt. Forward P, nyt taitaa olla noin 24, ei niin kuin tässä äskeisessä kontekstissa mikään mahdoton kannattava, mutta voisi olla mielenkiintoinen, jos ei löydy tosiaan nyt salkusta. Joo, toi on ihan, olisi ehkä näistä isoista se oma valinta tällä hetkellä, ihan kohtuullisesti sinänsä hinnoiteltu, mutta just vähän se kasvu näkyy, on se kysymysmerkki siinä enemmän. Täytyy vielä nostaa tuosta havaaton mobiilipuolen kannattavuuden myös, että minkälaisiin kannattavuuksiin mobiilipuolellakin voi päästä, jos sulla on niitä todella hyviä franchiseja ja hyviä isossa skaalassa, niin heillä esimerkiksi tuossa Q3-raportissa, niin se mobiilipuoli teki noin 46% liikevoittomarginaali. Että kyllä se sitten kun sä pääset siihen isoon kokoluokkaan, että siellä just puhutaan kvartaalin liikevaihto, semmoinen 500 miljoonaa, niin sitten myös on mahdollisuus todella hyvin kannattavuuksia sielläkin. Ja onhan heillä esimerkiksi toi World of Warcraft on kiva, että siinä on se käytännössä subscription, että sä maksat sen 10 kuussa sitä, että sä oot pelata. Ja sehän on ollut niinku muista ala-asteella, joskus pelannut WoWien. Että sieltä että se on ollut pitkä ja tasainen nakuntaja. No, IP vahvoja. Täytyy muuten sanoa, mä itse pelaan nyt tuot Warzone. Alun perin meidän koodari Yu Gong houkutti mut
siihen, niin silloin kyllä tosi vaan. No muista, pelaaja on ainakin yli 75 miljoonaa nyt, mun mielestä tämäkin oli vanha tieto. Vahva momentum. Mä en, tosiaan, siinä on, joka tulee seasoneet kuukauden parin välein, mitkä maksaa kympin, että vaikka se on ilmainen peli, niin kyllähän se on kiihdyttänyt myös sen itse premium-pelin myyntiin, plus sitten näitä tosiaan seasoneita ja muita, mitä jengi ostelee, että tosi mielenkiintoinen platform, minkä päälle rakentaa sitten lisää myyntiä tuolle Activisionille. Kyllä. Täytyy vielä Activision sanoa, että se tosiaan julkaisupuolella sillä on myös mielenkiintoista. Viimeisimpänä vaikka tämä Tony Hawk's Pro Skaterin remasteroitu. Mä muistan, että se oli aivan huikea se kakkonen silloin, niin vähän tässä houkutella, että pitäisi ostaa tämä remasteroitu versio nyt myös. Jep. Hypätään sitten Electronic Arts. Kaikki pelaajat vihaa. Se on kyllä se yleisin fiilis aina EA:sta, että se on vähän semmoinen pelaajien kesken vihattu, mutta... Electronic Arts on pilannut mun lapsuudesta Red Alertit ja Battlefieldit. Ja Dead Spacingkin meni lopettaa. Joo, siellä tosiaan, sehän rahassa se tekee pääosin FIFAlla, sehän on taitaa isoimpia. Ja FIFA NHL. Joo. Sitten siellä just vanhemmista IP:istä itselle tutumpi, vaikka Need for Speed. Joo. Autopelit. Sims muuten. Joo, Sims ehkä on myös. Varsinkin, no nykyään itse asiassa naisten määrä pelaajia joukossa lisääntyy tosi nopeasti, mutta varmaan ehkä Sims varsinkin naispuolisille kuulijoille enemmän tuttu. Joo, ja sitten katsoin jakaumaa, niin Electronic Arts, se on just konsoli on se ylivoimaisesti heidän isoin platta, miltä se liikevaihto tulee, että mobiilista tulee noin 14% tällä hetkellä. Sielläkin yritetään näitä hyviä IP:itä tuoda sieltä konsolista myös mobiiliin, mutta se on vielä vähän pienempää. Joo. Electronic Artsilla liikevaihto semmoinen 5 miljoonan euron kantturoissa. Miljardi. Miljardi. Joo. Ja liikevoitto semmoinen reilu 30%. Tärkein kannattava. No. Mikromaksuissa on ollut vähän aggressiivinen. Ja sitten hyvä, mun mielestä tässä on itse asiassa hyvä tuoda näistä, nämä Activision ja Electronic Arts, me laitettiin kategoriaan mörniät, kun ne kuitenkin... Kasvaa vaan 5%. No tuplat BKT, mutta kuitenkin... Mutta tässä on hyvä esimerkki tuoda riskejä. Ne on isoinkin, vaikka niillä on hajautettu portfolio. Esim. Uusin Battlefield, toi Femma. Se Battlefield 1 tuli ennen sitä, niin me siis numerojärjestyksessä. Se oli jo menestys, mutta tämä Femma oli iso floppi ja fanit raivostui useista eli tekijöistä johtuen. Niin vaikka Electronic Arts on 40 miljardin euro arvone ja tosiaan 5 miljardia tuo liikevaihto, niin se osake melkein puolittu siitä faniraivasta. Plus, että se, tosiaan se bäfä jäi niin kuin myyntiodotuksista ihan täysin. Että se kyllä kuvaa hyvin, että vaikka sulla on iso ja hajautettu portfolio, mutta jos yksi niistä syömähampaista pettää isosti ja se sijoittaja sentimentti kääntyy ja sitten sulla on ne kertoimet joku EV-10, niin sieltä voi tulla runtua. Mm-hmm. Mutta toisaalta miettien tämän alan pitkän aikavälin näkymiä, kuinka turvallinen asema näillä isoja silti on, niin ne on myös ehkä hyviä ostopaikkoja. Et siinä mielessä, jos nyt tulee vähän FOMOa näistä, niin kyllä nämä tulee tonttia aina sen silloin tällöin. Ei ole mitenkään niin kuin epätyypillistä, etteikö peliyhtiön osakekurssi voisi puolittua jostain vastoinkäymisistä. Niin tuo myös ostopaikkoja. Kyllä. En kyllä tiedä, haluanko omistaa Electronic Artsia, mutta ehkä jos halvalla saisi. Kyllä. Ja ehkä voisi sieltä todeta, että Electronic Artsilla on myös Fortnitein kilpailija Apex Legends. Se tuotiin tuossa nyt. Mm. Se ei ole ollut niin menestystä, ei ole ihan pärjännyt. Mutta ei ole helppo kopioida. Näiltäkin tuli, eilen taisi tulla tulos, niin siinä puhuttiin kyllä, että sekin kohta yltää niin kuin lifetime liikevaihto miljardiin, että ei se nyt ihan pettymyskään ole. Mutta sille mittaluokassa onnistuu. Niin. Sitten Jenkeistä vielä kolmas isompi jättiläinen on Take Two. Siellä tunnettuja IP:itä GTA ja Red Dead Redemption. Sitähän sä pelasit just. Joo, mä sen kakkosen pelasin silloin. 2018 jouluna tuli, että sehän oli todella, se on näitä niin kuin massiivisia triplaat, sitä kehitettiin kanssa ainakin 8 vuotta. Ja se oli iso menestys, että se toi sitten niinku miljardin liikevaihot sisään. Ja sitten toi GTA Vitoinenhan on ollut, niinku, sitä on tituleerattu, se olisi niinku yksi niinku menestyneimpiä, niinku myynnille mitattuna niinku menestyneimpiä 5 brändejä niinku kaikkia aikoina. Että se on myynyt yli 130 miljoonaa kopioa. Että se on ollut jo... Niinku, muistaakseni paljon se on myynyt miljardeissa? Siitä jossain muistaakseni noin puhuttiin 5 miljardin myynnistä jossain kohtaa ainakin. Mielestäni hyvä, leffoja, mitkä on tuonut yli miljardin tuloja, on vaan muutamia. Mm.
Avatar muistaakseni ja tolleen, että tämä kyllä kuvaa, kuin isoksi pelit on muuttunut. Jep. Ja siinä vielä se, että miten laadukas se GTA-franchise on. Että se, vaikka se peli on tosiaan myynyt jo noin monta kopioa, niin silti aika vasta itse asiassa Epic Store on tosiaan, tai teki kampanjan, että se saa ladattu sitä ilmaiseksi, niin koko Epic Store kaatui sen myötä. Että se kertoo sitä jotain. Kertoo sitten sun asiasta. Ja tosiaan se on se Rockstar Studio siellä, Take-Twolla, mikä tekee näitä GTA-ta ja Red Dead. Ja siellähän GTA on myös se, että siellä on tehty nyt just ne, se niin kuin online-peliversio, missä sitten pelataan muita pelaajia vastaan. Ja se on niin kuin sitä jatkuvaa liikevaihtoa, saadaan sitä kautta, kun siellä sitten pelaajat käyttää just, voi ostaa GTA-ssa sitten sitä virtuaalirahaa ja siellä vähän tuunata niitä autoja. Ja näin, niin se on todella, todella kova IP. Sen takia kiinnostaa kyllä itseä toi firma. Koko luokalta vähän pienempi kuin noi EA ja Activision ennusteissa liikevaihto noin 2,7 miljardia. Ja itse asiassa kannattavuuskin on vaan reilu 20%. Siellä, se kuulostaa, tästä sille voi myös miettiä, että olisikohan tässä potentiaalia nostaa sitä lähemmäs sitä vaikka 30 tai 40, mihin Activisionkin. Sitä kautta ihan vaikuttaa kiinnostavalta. Näillä myös mobiilipuolella on mobiilipelejä on, mutta se on myös vähän pienempää, että kyllä se on kanssa vielä hyvin konsoli-PC-painotteinen yhtiö. Yep. Ja jos vähän noita tunnuslukuja katsoo, niin P-luvut huitelee vähän päälle 30, mutta sitten taas liikevaihtokertoimella ne on tuolla noin 6x-tasolla, että aika hyvin linjassa noiden Activisionin ja Electronic Artsin kanssa, että se ehkä sitten just se P on sen takia nyt korkeampi, kun se kannattavuus on vähän heikompi. Mielenkiintoinen yhtiö. Kannattaa seurata. Mä muistan, kun sä pelasit Red Dead Redemption 2, se on sulla ihan mustat silmäalusat aina töissä. Taisi kyllä imasta miehen mukaansa hetkeksi. Joo, se oli aika pitkä peli. Monta tuntia sulla meni siinä? Kyllähän se varmaan 40-50 tuntia sinne menee siinä storissa pelaa. Ja sitten mä en jäänyt niinku mitenkään hirveästi sitä grindaamaan. Siinähän se on ollut sitä niinku sivutehtävää. Ja kaikki, jos olisi kerännyt kaiken muista kaverista. Mä muistan, se oli aivan niinku ihan loppu sen kanssa, kun siellä jokaisen elukan, mitä siinä pelissä pystyy vaikka metsästään, niin siinä meni aikaa. Mutta mulla meni silleen, että mä yritin pelata sen mahdollisimman niinku suoraviivaisesti, niin ehkä se joku 40-50 tuntia. Mielestäni tuosta saa taas hyvän esimerkin pelialan potentiaalista. Et mieti, leffaan sä käytät jotkut leffat voi olla vaikka 3 tuntia, mutta sä hirveän harvoin katsot toista leffaa enää uudelleen. Niin se leffa imassut 3 tunniksi, sä maksat siitä sen vuokran tai leffalipun ja se on siinä pääosin, ellei sä oot joku superfani. Tää peli imassut 40 tunniksi, sä maksat siitä reippaasti ja periaatteessa sen pelin sisällä sulle voisi tyrkyttää vielä lisää tai näyttää mainoksia sulle. Tai imasta sut johonkin toiseen peliin. Et siis tässä huomaa tämän pelialan tämän koukuttamismahdollisuudet on kyllä ihan eri tasolla. Just näin, ja sitten just alkaa, jos laskee niinku tuntihintaa sille viihteelle, mitä siitä saa, niin kyllähän se sitten pelaamisessa laskee, kun se just se niin, uudelleen pelattavuus, niin kun sä pystyt moniin peleihin, sä voit pelata erillä tavoin vaikka sitten uudestaan läpi tai muuta, että se tekee kyllä hyvin, hyvin mielenkiintoisen tästä. Mennään eteenpäin. Näistä jättiläisistä vielä Ubisoft, se on ranskalainen yhtiö. Euroopastakin löytyy tämmöinen vähän pelijätistä. Joo. Liikevaihto noin 1,6 miljardia euroa, mutta seuraavalle tilikaudelle pitäisi pompata sitten jo 2 miljardiin. Siellä ilmeisesti on vähän ollut muutamassa pelissä viivästyksiä, ilmeisesti osittain myös koronan takia, että siellä on vähän kehitysprosessit jarrutellut ja sitten ei ole tullut. Katoin, että kannattavuus olisi vaan 15%, että siellä olisi parantamisvaraa ainakin näihin muihin jätteleisiin verrattuna. IP:tä, mitä löytyy Ubisoftilta, niin itselle vähän tuntemattomampia ei ole tullut pelattua. Esimerkiksi Rainbow Six, Assassin's Creed ja Far Cry. Tuttuja nimiä, mutta ei ole itsellä tarttunut koskaan. Rainbow Six ei joskus ihan lapsena tullut pelattua, mutta jo ei kieltämättä enää ole tullut noihin törmäiltyä. Mutta noihan on pitkiä kanssa, noihan on varmaan ysäriltä osa. Joo, niin on tosi, tosi pitkiä. Ja katsoin tämän osakettakin, niin muutaman vuoden tähtäimellä se on vähän mörninnyt, mutta 5 vuoden tähtäimellä melkein 3-kertaistunut, että ei se ihan huonoja mahdollisuus. Onko suoritus tällä? Joo. No kyllä keulinen. Joo, näyttää, että tälle vuodelle on just liikevaihtokerroin siellä 7 tasolla ja sitten ensi vuodelle just laskisi johonkin 4 tasolle. Että, ei ole, ehkä
jotenkin, just kun se peli, tai tuo peliportfolio ei niin houkuta itse, niin jää, niin jää ehkä sitten vähän, että ei tekisi mieli välttämättä sijoittaa. Näissä on hauska se, että kun niin kuin Massaset on saanut foorumille hyvin, että sijoittaminen voi olla viihdyttämistä, voi välillä maksaakin, että tavallaan kun sulla on tässä sijoitusuniversumissa niin tosi mielenkiintoisia peliyhtiöitä, ne pelejä sä pelaat, niin kyllä sä voit valkkaa niin kuin niitä. Ei ole pakko. Monesti sijoittamisessa moni ajattelee kaiken vaan tuettujen rahan kautta. Tai tiedätkö silleen, että perehtyy tylsiäkin firmoihin, mutta tässä voi oikeasti nämä on tosi kivoja perehtyä kokeilla ne pelejä. Niin joo, ja tässä, siis tässä se toimii myös se osittain se lynchimäisyys, että sä pääset kokeilemaan sitä peliä. Niin kyllä siinä jotakin indikaatiota on tässä sun mielestä on joko tosi hyvä tai tosi huono. Ja sitten varsinkin nykyään sä pystyt tuolta eri sosiaalisen median alustajien kautta katsomaan YouTube-videoiden kommenteista, että miten jengi suhtautuu, niin kyllä siitä saa niin osviittaa, tuleeko tästä hitti vai huti sitten. Ehdottomasti, joo. Et ihan selvästi. Japanista löytyy sitten vielä yksi tämmöinen isompi jättiläinen kuin Square Enix. Itselle sinänsä, tai tätä on aina miettinyt välillä sijoituskohtana, koska heillä on just tämä Final Fantasy pelisarja, ja itse olin on tuo Final Fantasy 7 kova fani, että tuli silloin jo lapsena pelattua sitä, silloin kun ei tyyliin vielä osannut englantia, että sitä peliä vaan niin jotenkin naputteli, en tiedä miten sen onnistui, pääsee silloin läpi, mutta kyllä se silloinkin onnistui. Sitten on vähän myöhemmin pelannut sen, että on ymmärtänyt sen tarinan ja juonen siinä, ja nyt sitten siitähän tuli tänä vuonna, tuli sitten remasteroit, se tehtiin ihan uusiksi, niin se eka osa siitä remasterista, niin tuli tässä ihan, se on viimeisin peli itse, minkä on pelannut, niin siinä oli taas se 30-40 tuntia aika hyvinkin laadukasta viihdettä. Nautin kovasti, siinä sai sen nostalgiapläjäyksen plus, että se oli tehty todella, todella hyvin. Se voi antaa niin kuin pelisuosituksen, että se kannattaa pelata, jos tykkää tästä Final Fantasystä. Erittäin kova. Ja Square Enixillä myös liikevaihto 2,7 miljardia on nyt ennusteissa tälle maaliskuussa päättyvälle tilikaudelle. Siellä just näkyy toi Final Fantasy 7, se remasterin julkaisu, että se liikevaihto pomppaa melkein 30%. Mutta sitten mä katsoin, että kannattavuus on vaan, kannattaa olla pikkusen reilu 15% liikevoittomarginaali. Ja vähän pintapuolisesti kun katsoin, niin se taitaa johtua siitä, että tämä yhtiö myös rönsyilee vähän muualle kuin sinne pelin kehitykseen ja pelien julkaisuun. Että siellä heillä on muun muassa näitä fyysisiä pelihalleja vielä siellä Japanissa. Ja en voisi kuvitella, että tänne korona-aikaan ne ei hirveän hyvin ole niillä mennyt. Sitten he just myy kaikkea oheistuotteita, niin kuin peleihin liittyy vaikka lelufiguureja ja muuta. Muuta krääsää. En usko siihenkään ehkä pitkässä juoksussa kovin hyväksi bisnekseksi. Ja sitten huomasin, että oli myös niinku lehtien julkaisutoiminta, että siellä oli jotain pelilehtiä ja animelehtiä ja YMS. Että, kaikki saman että toi vähän toi rönsyily ehkä pikkusen puolta, että en ole ihan ensimmäisenä lähtemässä tuonne Japanin markkinoille sitten kuitenkaan seikkailemaan. Mutta jos katsoo tuota arvostusta, niin liikevaihtokerro ei ole ensi vuodelle kuin 2. Että siltä kantalta kuulostaa ihan, ei kuulosta pahalta. Mä en edes pysty kuulemaan tuommoisia liikevaihtokertoja. No mitä? PE-luku on reilu 20 ensi vuodelle ja EV-bittikin 12. Ei kuulosta niinku lukujen perusteella pahalta, mutta tossakin on nyt se vähän se, että siellä on just tullut nyt toi niinku iso pelilaunchi ja se tulos on vähän piikissä, että se ennusteessakin näytti siltä, että ei sen niinku mitään kasvua odoteta jatkossa taas. Että mistä niin, tämä on hyvä kyllä huomioida, että niin, jos kertoo, että näyttää matalalta, mutta jos siinä on iso julkaisu just tullut. Niin. Jep, että näissä se on ihan yleisesti peliyhtiössä, niin se pitää oikeastaan, sen takia se on vähän ehkä osittain, varsinkin pienemmissä yhtiöissä, jos lähtee sokkona sijoittamaan, vaikka vaan pelkästään lukuja, niin siinä pitäisi kuitenkin ymmärtää, mikä se on se pipeline, mitä pelejä sieltä on tulossa, koska ne luvut voi hämätä niin kuin vuositasolla. Näinpä. Tästä itse asiassa. No haluatko vielä Square Enixistä sanoa tuohon liittyen, tulee erimittäin seuraavaksi hyvä esimerkki. No. Mennäänkö suoraan vai onko sulla Square Enixiin mitään? Ei. No niin, mennään sitten tähän esimerkkiin, miksi luvut voi välillä hämätä. Eli otetaan, että Euroopan yksi näistä pelijäteistä, eli CD Projekt, puolalainen studio. Tuli Euroopan tähti. Joo, Euroopan tähti. Se on tunnettu tästä Witcher-pelisarjasta ja erityisesti tämä Witcher 3 on ollut se, mikä on räjäyttänyt siellä pankin ja voisi sanoa, että osakkeenomistajienkin pankkitilit on kyllä räjähtänyt sen myötä, että katsoin tuossa, että jos olet vuonna 2013 sijoittanut 1 000 euroa CD Projektiin, niin nyt sulla olisi 55 000 euroa. Se on aika houkutteleva story. Aika messevät tuotot, eli siellä tosiaan siellä on se Witcher 3, se oli ollut niin kuin vuoden peliksi valittu, jos en ihan väärin muista, onko se ollut 2015, kun se tuli. Ja se on edelleen, nyt siellä tehtiin se Netflix-sarja, niin se myynti on taas kasvanut entisestään. Ja siellä on nyt ollut kehitteillä pitkään tämmöinen uusi
Cyberpunk-peli, jossa nyt sitä odotan, että siitä tulee niinku valtava hitti, että siinä niinku odotukset on ladattu todella koviksi, se on myös se, siihen osakkeeseen on ladattu odotuksia merkittävästi, nimittäin 2019 yhtiön liikevaihto oli noin 100 miljoonaa euroa, ja nyt vielä tänä vuonna sen pelin pitäisi nyt tulla tässä joulukuun, olisiko ollut 10. päivä, se taas vähän lykättiin sitä julkaisua, niin joulukuun 10. päivä, niin se pitäisi tänä vuonna se liikevaihto nousta melkein 700 miljoonaa euroa. Eli siinä, ja samalla odotuksissa on se, että se liikevoittomarginaali paukahtaa, se on tehnyt semmoista karkeasti 30% marginaalia aiemmin, että se nousisi noin 70% tasolle, eli aivan törkeän kovin kannattavuuksi yltäisi. Ja sitä, toi kannattavuus pysyisi myös tulevina vuosina tuolla tasolla, toki se liikevaihto nyt sitten lähtisi laskemaan seuraavina vuosina. Ja tosiaan firman markkina-arvo on tällä hetkellä semmoinen melkein 8 miljardia. Ja tosiaan, jos katsoo vaan sitä viime vuoden liikevaihto, sitä nyt 100 miljoonaa, ja sä pelaat sitä siihen 8, se näyttää aivan absurdilta. Mutta sitten, jos olettaa, että toi tulee nyt tuon satojen pinnojen kasvu läpi nytten, niin ei se sitten näytäkään enää niin kalliilta, että tuossahan ne kertoimet itse asiassa painuu. Että sekin on just tuossa 12 kertaa liikevaihto lähivuosille, PE-luvutkin on vaan reilu 20. Mm. Että ne ei kuulosta sinänsä pahalta, mutta onhan tuossa nyt ihan todella merkittävä se ennusteriski, että miten tuossa käy. Kertoo ehkä niistä odotuksista jotain, että tuossa hetki sitten toi yhtiö kertoi, että se cyberpankkia joutaan lykkäämään vielä niin 3 viikolla. Että se oli alun perin, se piti olla marraskuun 19. päivä siirtynyt sen joulukuulle. Mm. Niin se osake dippasi se ilmoituksen myötä 10%. Niin jos mietitään vaan sille, että eihän siis 3 viikon siirtymä, niin jos se kassavirrat siirtyy 3 viikkoa, niin eihän se hirveästi sinne DCF:ssä heilata, mutta kertoo ehkä siitä, että näissä voi olla aika rajujakin liikkeitä, kun se ennusteeseen liittyy aika paljon epävarmuutta. Tämä on hyvä esimerkki, vaikka äärimmäinen. Toi on tosi äärimmäinen. Jep. Osittain myös esimerkiksi Remedyn kohdalla menee sama. Kyllä me tiedetään, että Remedyllä on tulossa siellä. Siellä on pelejä pipelineissa, niistä ei hirveästi vielä tiedetä. Tiedetään, kuinka ne kulut katetaan, sieltä tulee liikevaihto, mutta se just, että mikä se tarkka määrä nyt on, eihän tässä kukaan oikeasti vielä tiedä, mitä se tulee. Että se vähän on niin kuin silleen, että näkymä on hyvä, mutta näkyvyys heikko. Meidän kollega Erno Hilveen, jos on sanonut hyvin, että hyvien ihmisten kanssa tapahtuu hyviä asioita, ja Remedissä mä aina mietin tätä lausetta. Hyvä tiimi. Kyllä kelpaa. Mut joo, tosiaan toi CD Projekt on ehkä nyt se ääriesimerkki, miten räjähtävää kasvua sä voit saavuttaa pelialalla, minkälaisia valuaatioita sä voit saavuttaa, ja niin kuin ennakkoa, että sulla vaan ne odotukset paisuu niin korkeaksi. Ja sitten vielä toi, että kun sä oot Puolassa, niin sulla olettavasti niiden pelinkehittäjien palkat on pikkusen pienemmät kuin länsimaissa yleisesti, niin myös sitten toi kannattavuus tärähtää tuonne 70%, niin siellä varmaan tulee se niinku katto vastaan, että mihin tuo voi niinku venyä tai kannattavuus olla peliyhtiöllä. Tuo on tietysti, kun myydään digitaalisesti, niin siinä on, se on vähän eri kuin joku Wärtsilä moottorit, että jos se myys niitä 3 kertaa enemmän, niin siellä olisi omat prosessit ihan sekaisin, mutta peleissä sulla ei oikein sellaista ylärajaa paljon, sä voit myydä muuta kuin maapallon populaatio, jolla on lompakot ja aikaa. Vaikka tietysti taas toi kun peli myöhästynyt koko ajan, sieltä on kuulunut vähän semmoisia crunch-uutisia, että siellä ei ole työntekijät nähnyt kohta varmaan vuoteen perheitään, että toi on pelialan se nurkkapuoli, että se työntekijöiden olot ei ole aina parhaat mahdolliset. Joo, näin mä ymmärrän, että siellä on painettu aika pitkää päivää hinkattu. Mutta mielenkiintoista kyllä nyt nähdä, että minkälainen peli sieltä lopulta tulee. Vaikka en ikinä pelaa heidän pelejä, varmaan pakko ostaa Cyberpunk, vaan siksi kun se hypesen ympärillä on niin lujaa. Mikä se oikein on? Plus Keanu Reeves on siellä, niin miksei? Just näin. Sitten jos katsotaan vielä muuta täältä Euroopan puolelta, niin meillä Ruotsista löytyy erinomaisia peliyhtiöitä ja varsinkin jos katsotaan tätä historiallista storia, niin se on aika kovia tuottoja tarjoille tässä viime vuosina. Otetaan ensimmäisenä vaikka toi konsoli ja PC-puolella toi Embracer. Eli se on, jos haluaa osallistua tämmöiseen yritysostotarinaan, niin se on sitten oikea osake. Siellä on käsittääkseni vahva, tai pääomistajalla on niinku vahva, joka on samalla toimari, niin vahva omistus, ja siellä on menty vähän se yrittäjähenkisesti ja tehty merkittävä määrä yritysostoja tässä viimeisten vuosien aikana. Välillä kerätty on lisää pääomaa ja tehty lisää yritysostoja. Näyttää, että siinä on välissä luotu myös arvoa, nimittäin yhtiön liikevaihto oli vuonna 2017 noin 50 miljoonaa euroa, ja nyt ennusteissa näyttäisi olevan, että se olisi myös nyt maaliskuussa päättyvällä tilikaudella, että se olisi jo noin 860 miljoonaa euroa, että siinä on ihan merkittävä loikka.
Samaan aikaan osake on noussut 11 kruunusta 176 kruunuun, että siellä on kyllä siellä on luotu arvoa matkan varrella aika mukavasti. Katoin, että Embracerillä on yhteensä 43 studiota nytten, ja siellä on kehitysputkessa yli 100 projektia. Eli jos haluaa hajautusta, niin sieltä saa kyllä hajautusta, että yksittäiseen peliin liittyvä riski on vähän pienempi. Osin siis katsoa sitä portfolion laatua, niin mä vähän, se ei ole ehkä ihan sitä niin kuin kirkkainta AAA:ta. Ainakaan mä en tunnistanut hirveästi, kävin siellä sivuilla seikkailla. Siellä on tuo Metro-pelisarja ja sitten tämmöinen niin Saints Row vaikutti olevan niin kuin isoimpi. Se on ehkä semmoista keskinkertaista IP:tä. Käsittääkseni se yhtiö pyrkii nyt koko ajan niin kuin menee enemmän laatu edellä, tai ehkä se on aiemmin vähän määrä edellä. Mutta se on varmaan selittää niitä alhaisia ostohintojakin, jos ne on, emme sano kulahtanut IP:ää, mutta vähemmän suosittu. Joo, on välillä tulee vastaan näitä yritysosto-uutisia Embracerille, että näyttää, että ne aika edulliseen hintaan on saanut osteltua näitä studioita, ja sehän maistuu sitten, kun Embracerin hinnat on selvästi korkeammille kertoimille pörssissä. Miten sä luulet, kauan tätä voi jatkaa, koska sitten tavallaan yritysostot on, niissä on vähän semmoinen narkkausmainen piirre, että dose ei pitää kasvattaa koko ajan, koska sun koko luokka kasvaa, niin sitä isompia tai enemmän sun pitää tehdä ostoja. Mm-hmm. Mitä enemmän sä ostat ja isompaa, niin kyllähän se aina yritysostoihin liittyy riski. Ja sitten tavallaan lopulta toi paletti on myös aika iso, niin luuletko sä, että toi päättyy hyvin toi story? Tai ruotsalaisten mielestä kaikki päättyy aina hyvin, mutta kuitenkin. Vaikeahan tässä ottaa kantaa, kun ei yhteyttä niin syvällisesti tunne, mutta totta kai toivon menestystä. Ainakin tähän mennessähän tuo näyttää, että homma on toiminut hyvin, mutta nyt tosiaan, jos seuraavia askeleja, ne pitää olla aika isoja, koska ollaan tuolla liikevaihto rupeaa kolkuttelemaan euroissa ja miljardia, niin siinä ei enää ihan pikkustudio osta niin paljon painoa niissä luvuissa. Jatko-osalta, kasvuosalta se kyllä. Mutta toisaalta nyt siellä on niitä studioita niin paljon, että siinä on myös orgaaninen kasvu. Potentiaali aika iso, jos sulla siellä 100 projektia putkessa, että sieltä tavallaan... Niin, jos ne menestyy. Niin, siellä voisi olettaa, että joku niistä ainakin varmaan menestyy aika hyvin. No, mietin se painajaskenaario, jos suuri osa on menestynyt, niin herra jästäs, mikä uudelleen järjestely sen talon sisällä sen jälkeen on. Kyllä tuohon vähän, mä katson vähän aina välillä silmäily, kun se on aika hyvin menestynyt, mutta vähän just itselläkin toi tykkään enemmän orgaanisen kasvun strategiasta kyllä näissä peliyhtiöissä. Mutta mielenkiintoinen tapaus, kun katsoin tuon hinnoitteluun, niin toikin tuossakin käy se, että siellä on niin paljon yrityskauppoja siihen liittyviä kertaluontoisia kuluja ja poistoja, mitä on tullut, niin jos katsoo vain raportoituja PE:tä ja muuta, niin näyttää ihan liian korkealta, että tuolla näyttäisi oikaistu vaikka EV/EBIT olevan ensi vuodelle semmoinen 19. Mm. Ei kuulosta kovin pahalta, mutta ei nyt. Että se on siinä aika samoissa tasoissa, mitä esimerkiksi Remedy tällä hetkellä on suunnilleen. Ihan fair. Että kyllä toi edelleen tuossa varmasti niinku potentiaalia on, jos se vahva kasvu tulee läpi ja niinku homma menee oikeaan suuntaan. Että ihan kannattaa pitää tutkalla tuokin yhtiö. Miten sitten otetaanko Paradox seuraavaksi Ruotsista? Tämä on sun lemppari. Joo, tätä tuossa vihdoin keväällä salkkuun. Siis tämä on näitä osakkeita, mitkä on kroonisen kalliita. P on yleensä 40, nyt se on joku 60. Että ei välttämättä siellä nykyhin ole hotsita, mutta tosiaan ruotsalainen strategiapielin kehittäjä, historia löytyy kans tuonne Ysäriin asti. Itse on pelannut Hearts of Iron 2 lähtien heidän eri pelejä, strategiapelejä pitkälti sitten Euroopan universaalista, ja nyt Hearts of Iron 4 on tullut viimeiset pari vuotta pelattua. Crusader Kings on varmaan yksi tunnetuimpia. Crusader Kings 3 tuli tuossa syksyllä. Mä ostin sen, mutta mä en ole itse asiassa ehtinyt vielä pelaamaan. Mä oon näitä pelaajia, jotka ostaa varastoon pelejä. Sitten kun kerkeä, se peli vaatii varmaan 1000 tuntia peliaikaa. Liikevaihtokokoluokka tänä vuonna pitäisi tulla noin 200 miljoonaa euroa täyteen suunnilleen. 2010-luvulla keskimääräinen liikevaihdon kasvu 35%. Eli tämä on taas näitä niin kuin rakettikasvaja, mutta tämä on just siinä niin kuin kokoluokassa, että se pystyy kiskoa tuota 30% kasvua. Liikevoittomarginaali yli 40% tasaisesti, mikä mua niin kuin paradoksissa houkutti keväällä, kun sitä koronadipissä lyötiin laitaan, niin sillä on tosi laadukas portfolio. Toi strategiapelaaminen se on aika niche-ala, että ei strategiapelaajia, jotka niin kuin mun kaltaisia ihmisiä, jotka jaksaa istua nojatuolikenraaleina, ei niitä ihan hirveästi ole, mutta niitä on riittävä määrä, ja se on taas sitä ostovoimasta porukkaa, joka on valmis maksaa peleistä. Kun siinä on siinä melkein monopoli niissä tunnetuimmissa, niin se on tosi ennakoitavaa. Ja sitten niin kuin näistä nimistä sanoi, että Euroopan Universalis 4, Hearts of Iron 4 ja näin päin pois. Eli niistä tulee uutta versioa se 5-8 vuoden välein. Crusader Kings 3, kakkonen taas tulee yli 10 vuotta sitten, huikea menestys. Ja sitten Paradox on
tämä on ehkä pelaajille vähän kaksipiippuinen juttu, mutta sehän on yksi maailman pahimpia DLC-printtaajia. Ja normaalistikin DLC:n eri tota lisäosan tekeminen, tai siis niin kuin lisäominaisuuksien tekeminen on edullisempaa kuin se pääpeli. Mutta strategiapeleissä se monesti on vaan sitä, että ehkä pari pätkää vähän koodia, sitten vähän muokataan värejä. Ja sitten kun esimerkiksi strategiapeleissä pelataan eri valtioilla, niin jos sulla vaikka alkuperäisessä versiossa ei ole vaikka Turkissa ja Kreikassa yksityiskohtaisia detaljeja ja komentajia, niin sitten siihen DLC:ssä lisää, että ne voi olla yksi jävä tekeenä jossain alihankintana. Ja sitten sä pistät sen 20 eurolla myyntiin ja kyllä sen aina joku vahingossa käy ostamassa sen DLC, niin ei mikään ihme, että toi Paradox on pystynyt niin tasaisesti kasvamaan ja pitää samaan aikaan noin röyhkeen kovaa kannattavuutta. Sieltäkin välillä vähän kuulee ikäviä crunch-uutisia toisaalta. Sen lisäksi on myös julkaisia, että saa sitä kautta, kun se itse myös julkaisee ne, totta kai se kantaa isompaa riskiä, mutta sitten kun on niin ennakoitavia ne pelimyynnit kuitenkin jollain tavalla, niin tosi mielenkiintoinen paletti kyllä. Ja tehottomasti strategiapelien harrastajien kannattaa katsoa, mutta tosiaan toi osakearvostus on kyllä varmaan, se on nyt laukannut tuonne 300 kruunuun, niin on se aika hikinen kyllä. Joo, mä katsoin. Jopa sen omilla standardeilla. Katsoin kans, että vuonna 2017 se kurssi oli vielä 50 kruunua, että se kerros kuusinkertaistunut nyt, että ihan on kelvannut olla myös Paradoxin omistaja viime vuosina. Iso modiyhteisö pakko mainita vielä, niitä pelejä modataan tosi paljon. Itse asiassa se on ehkä yksi, mikä voi tulla jarruksi. Esimerkiksi se Hearts of Iron 2, mitä mä oon pelannut joskus, niin siitä on edelleen jo aktiivisia modeja, mitä kehitetään koko ajan. Että tavallaan monet tykkää niistä modeista paljon enemmän kuin sen Paradoxin omista peleistä. Toisaalta sun on pakko ostaa se Paradoxin peli siihen pohjalle, että sä voit pelaa niitä modeja yleensä. Että vähän kaksipippunen juttu. Joo, laadukas peliyhteisö. Kaikin puolin. Kärkeä. Tota kyllä kannattaa myös kärkkyä ja sitten joskus vaikka dipistä pääsisi vähän sipaseen. Eikä sitten kun seuraava peli floppaa niille. Paradoxilla muuten itse asiassa toi on vähän ollut viime vuosin huono maine. Ne on julkaissut pelit aika keskeneräisinä. Että esim. Itse ostin Hearts of Iron 4 3 vuotta julkaisun jälkeen, koska ne ekat 3 vuotta se ei toiminut se peli käytännössä. Se maine on vähän heikentynyt. Nyt mun käsittääkseni toi Crusader Kings 3 ne panosti siksi tosi paljon ja se on taas myynyt tosi hyvin ainakin, mitä dataa nyt on saatavilla. Että on ne vähän niin kuin petranut tuossa, mutta sillä on ollut välillä vähän se kasvusokeus ehkä siinä yhteydessä kuitenkin. Joo. Otetaan sitten vielä Ruotsista. Mobiilipuolelta löytyy myös menestystarina, eli tämmöinen kuin Stillfront. Siellä on myös vähän Embracerin tyyliin tämä yritysostot on ollut se avain onneen, ainakin tähän mennessä. Et siellä on myös 2017 liikevaihto oli noin 100 miljoonaa, tälle vuodelle ennusteessa jo yli 400 miljoonaa. Samaan aikaan se osake on sitten silloin 2017, se oli 70 kruunua, nyt se on yli 1000 kruunua, eli siellä on taas tarjottu näitä ten-backeria. Ja kertoo ehkä siitä, että toi yhtiö on nyt siinä koko luokasta mobiilipuolella myös, jos saat sen tietyn skaalan, niin sä voit tehdä hyvää kannattavuutta. Stillfrontin liikevoittomarginaali pyörii noin 30% tienoilla, että siellä on just se tavallaan, miten ehkä nuo markkinatrend on mennyt, että sun pitää olla tosi hyvä siinä analytiikassa ja siinä sitten sitä kautta siinä käyttäjähankinnassa. Niin sitten kun sä oot iso talo, jolla sulla on laaja peliportfolio, niin sulla on sit ihan erilaiset resurssit tehdä sitä käyttäjähankintaa. Ja sä pystyt, heilläkin on käytännössä nyt noin 40 peliä niin kuin livenä, niin sun on aika helppo sieltä sitten katsoa, että mihin kannattaa aina milloinkin niin kuin esimerkiksi investoida sen käyttäjähankinnan osalta verrattuna, jos sulla on pelkästään yhden tittelin varassa. Että tässä niin kuin mobiilipuolelle tämmöinen mukava hajautettu talo kyllä kaikin puolin. Että tossa myös se, että siellä on koko ajan tehty isompaa yrityskauppaa välillä sitten kerätty vähän osakeanneilla lisää rahaa. Että tähän mennessä on ollut toimiva strategia, mutta aina se totta kai yrityskauppoihin liittyy riskejä. Niin siinä on vaikea, se oma. Ja just jos tätä rupeaa syvällisesti perkaamaan, niin onhan tässä tekemistä, kun siellä on tosiaan niitä studioita riittää. Mutta erittäin mielenkiintoinen yhtiö tuolta mobiilipuolelta. Sen on kyllä myös just niin kuin markkinatkin huomannut, niin kuin sanoin, että se osake on yli 10-kertaistunut tässä 3 vuodessa ja tällä hetkellä hinnoitellaan tälle vuodelle 9 kertaa liikevaihtoja. EV-EBITilläkin menee ensi vuodellekin reilusti yli 20. Eli ei ole salaisuus tämä. Ei ole salaisuus tämäkään, että tämä on huomattu markkinalla, että homma toimii tällä hetkellä. Nostetaan vielä, ollaan kuitenkin pääosin konsoli- ja PC-yhtiöt, ne yleensä näitä jättiläisiä on, niin mobiilipuolelta sitten vielä toi Jenkeissä Zynga, siellä jättiläinen. Siellä vähän sama story, että skaalaa on haettu yrityskaupoilla. Zynga on itse asiassa myös
yksi ensimmäisiä noita mobiilipeliyhtiöitä pörssissä, että se on listautunut jo 2011. Tosiaan koko luokka oli nyt 2017 noin 700 miljoonaa euroa liikevaihto. Ensi vuodelle ennusteessa on jo reilu 2 miljardia. Et siellähän on suomalaisille mielenkiintoinen, että Zynga osti silloin 2018 lopussa tämän Small Giant Gamesin. Sehän oli 700 miljoonan yrityskauppa. Tai olisiko nyt peräti näkynyt näissä viimeisimmässä verotiedossa tai otsikoitakin näkyy Small Giantin kavereista, että siellä on tiliä tehty. Tosiaan se on edelleen se Small Giantin Empires and Puzzles mobiilipeli. Se on menestynyt tosi hyvin, edelleen jatkanut kovaa suoritusta. Että ilmeisesti hyvä diili myös niin kuin Zyngan kannalta ollut. Että siellä. Ja Zyngankin osake on tässä viime vuosina ollut ihan menestys. Että tuossa osake oli 2017 vajaa $3, nyt se on vajaa $10. Että, mutta tässä hyvä muistutus, että osake oli myös silloin vuonna 2011 sen $10. Ja tässä on ollut aika synkkä jakso siinä, että siinä se ehkä tuli silloin voi just kuvitella, kun se on ollut se siinä 2010-luvun jälkeen se free-to-play, kun se lähti vetämään ja se pahin mobiilihype oli siinä. Joo, ja sä oot tullut silloin pörssiin, niin siinä on just ollut se pientä kuplaantumista siinä hinnassa, että se on sitten ottanut nyt sen 8 vuotta kuroa sitten tahallaan kiinni se, että sä oot siinä ollut vähän ankeita aikaa sitten välissä omistajillakin. Että. Mutta nyt näyttää Zyngallakin hyvältä. Teki just taas, että siellä se yrityskaupat ihan vasta teki taas yhden isomman miljardiluokan diilin tuossa. Ennusteissa on, että Zyngakin yltäisi, historiassa on ollut vähän kannattavuuden kanssa ongelmia, että nyt näyttäisi, että se lähivuosina yltäisi johonkin noin 20% vähän reilu liikevoittomarginaali, että siinä just se skaala, pääset tarpeeksi sen skaalaan, niin sitten näyttää tuolla mobiilipuolellakin se teet sitten. Saisiko tämä mobiilipeliala, että joku sun pitää olla ihan jättiläinen, tai sitten semmoinen yhden miehen kalsarit päällä hikipajakoodipiste, tai naisen. Että tavallaan, että sulla on se lottovoiton todennäköisyys voittaa, mutta sitten kun se lähtee, niin se lähtee. Mutta sitten toisaalta tuntuu, että siinä niinku väliputoa on toistaisiin keskikokoisia. Jos ne keskikokoisia vähän pienemmät, niillä on vaikea. Ei ole resursseja. Niin, sulla on se, että sulla tavallaan, jos sä haluat, tai sulla se pelin kehityskustannukset on noussut, käyttäjähankinnan kustannukset on noussut, ja sitten kuitenkin se todennäköisesti menestyksessä on peli on niinku pienentynyt tässä vuosia saatossa. Niin vaikeeta on, mutta kyllähän tuolla noita menestystarinoitakin löytyy. Onko sulla Zyngasta minkäänlaisia ajatuksia? Mulla ei, kun mä en itse oikein mobiilipelaa, niin ei ole kyllä. Joo. Toi ei ole taas mulle niin tuttu. Tiedän kyllä nimen, mutta. Joo, kyllä. Sitten vielä, mulla itse asiassa, meillä on aika pitkä podi tässä ollut, mutta mulla on täällä mun listalla vielä yksi yhtiö, joka on hyvin tuore listautuja Jenkeissä, Unity. Eli sehän ei ole, se on pelimoottori itse asiassa pääasiallisesti mobiilipelien kehittämiseen. Ja täytyy disclaimerin, että semmoisena fiilissijoituksena itsekin tuossa vähän ostin tuossa Ipon jälkeen sitä, että tässä se mun fiilispohjainen thesis tässä on se, että tällä hetkellä Unitilla koodataan käytännössä karkeasti noin puolet maailman mobiilipeleistä, niin se tätä kautta pääsit tavallaan ottaa siitä mobiilipelimarkkinan kasvusta niin kuin näkemystä, kun se todennäköisesti kasvaa jatkossakin, mutta se ei tuota pelikohtaista riskiä niinkään siinä. Se on vähän niin kuin se, että se kultaryntäys on käynnissä ja Unity myy niitä lapioita ja hakkuja tuossa sitten niin kuin vieressä ja tekee sitä kautta sitten tuottonsa. Eikö se toinen puoli hunajapurkki Unitissa, toi 3D-design ja kaikki muu, mihin sitä voi käyttää aina arkkitehtuuriin ja kaikkeen muuhunkin? Joo, ja se on just, että tavallaan itse siellä Ipon matskuissa just puhuu sitä, että se käytännössä niiden niin mobiilipelaamisen verrattuna se paljon isompi markkina on niin kaikkialla muualla teollisuudessa ja autoteollisuudessa. Tällä hetkellä musta Volvo suunnittelee jo autoja Unitilla ja leffoja tehdään Unitilla. Ja sä vähän niin sanot, että pelimoottorit syötä maailman. Sillä on aika paljon niin käyttötarkoituksia. Ja varsinkin sitten käsittääkseni Unitilla on aika hyvää teknologista osaamista tuolla niin VR- ja AR-puolella. Niistähän on niinku pelimarkkinan trendeinä puhuttu niin kauan kuin mä muistan, ja ne ei ole vielä oikein ikinä niinku lähtenyt, mutta se kuitenkin tässä vuosien mittaisin koko ajan se teknologia on sielläkin edennyt, ja oletettavasti ne vielä tässä nyt varmaan tällä 2020-luvulla niinku ottaa isompaa roolia, niin siellä Unity on ihan hyvissä asemissa hyötyyn tästä trendistä, että jos sä olit titulerat, että tämä voisi olla vähän, Unity voisi olla seuraavan sukupolven Adobe, että jos niinku Photoshopilla on, niin huonompi vertaus. Et se ihan sinänsä hyvin mielenkiintoinen yhtiö. Tässäkin on vaan se, että aika moni muukin on huomannut sen, että tämä on aika mielenkiintoinen yhtiö. Että tosiaan tänä vuonna
Unitin liikevaihto on semmoinen reilu 700 miljoonaa dollaria, mutta markkina-arvo on yli 25 miljardia. Tämä menee vähän venture capital joo, puolelle, tässä vähän VC-ajattelu pitää olla. Että liikevaihto kerroi ja huitelee selvästi yli 30. Että on tuossa nyt odotuksissa, katsoin ennusteita, niin reilu 30 pinnan kasvo, ja sehän vielä tässä parasta, että sehän on vielä tappiollinen myös, että totta ei tässä vielä tulostakaan tehdä, että tämä tosiaan on vähän siellä, niin, että tällä hetkellä ainakin roikkuu omassa salkussa vähän sillä ajatuksella, että tässä on niin merkittävää potentiaalia pitkällä aikavälillä vielä, että ehkä tuossa se ehkä joutuu, ei, no, nyt pitää heittää se EV-selssikin romukoppaa, että sä joudut miettimään sitä niin kuin TAM, eli koko markkinan potentiaali, se on hämmäinen niin kuin määrittää, mutta se on niin kuin valtava, jos tuo onnistuu, niin katsotaan. Joo, se mun mielestä, jos en ihan väärin lukuja muista, niin Unit oli nyt määritellyt tällä hetkellä, että heidän kohdemarkkina niin tuolla mobiilipelaamisessa olisi kokonaisuudessaan noin 12 miljardia, mutta sitten taas noilla muilla toimialoilla se olisi sitten niin lähemmäs 30 miljardia. Et siinä sitä markkinaa olisi niin otettavaksi vielä paljon, ja sitten he totta kai siellä puhuu matskuissa, että tässä niin tämä on vaan tämä nykyinen, että kyllähän meillä tässä koko ajan nämä tuotteet ja valikoima kehittyy. Et sehän siinä on mielenkiintoinen just, että se myy sitä niin lisenssiä siihen, että sä voit kehittää niitä pelejä, mutta heillä on sitten alkaa koko ajan isompi osa liikevaihdosta tulee siitä kaikista lisäpalveluista, niillä on analytiikkaratkaisuja ja sitten myös sen käyttäjähankinta, että miten sitä voi optimoida sitten. Että saadaan ne pelit myös kasvuun, niin siltä puolelta se on pääosin odotuksesta, mistä se kasvu nyt tulee ja sitten nämä muut toimialat. Toi on kyllä mielenkiintoinen. Pitää hyvin hyvin mielenkiintoinen yhtiö, kannattaa seurata. Että aika nopea ollut liikkeessähän tässä, ainakin. Se on 10 pinnaa päiväliike johon suuntaan. Joo, joka päivä. Siinä joo, tämäkin vaatii, niin kuin yleisesti voisi sanoa sitä peliä, että nämä vaatii vähän vatsahappoja, että kurssiliikkeet voi olla hyvinkin voimakkaita ilman sen suurempia uutisia, ja sitten varsinkin tulee uutisia, niin vielä suurempia. Joo, ja ne voi olla kumpaakin suuntaan. Se on uhka ja mahdollisuus. Jep. Ehkä vielä tähän loppuun yleisesti alasta just, että täytyy sanoa, että tämä on hyvä aika puhua peliyhtiöistä, koska tämä on tosi poikkeuksellinen pörssivuosi, eletään poikkeuksellista aikaa, ja peliyhtiöt on, niin kuin, tämä on totta kai yleisesti ottaa ihmisille vaikeaa ja inhimillisiä tragedioita on paljon, mutta pelialahan on niin kuin tänä vuonna hyötynyt ihan suhteettomasti tavallaan siitä, että on hengailtu paljon enemmän kotona ja sosiaaliset kontaktit on siirtynyt enemmän tuonne digitaaliseen maailmaan, ja se näkyy myös näiden osakkeiden arvostuksissa. Että tavallaan nyt käytetään peliyhtiöt on monien huulilla, vähän niin kuin kaikki teknologiafirmatkin, koska ne ei ole menestynyt niin hyvin. Mutta ehdottomasti pitkässä juoksussa varmasti hyvä ala olla messissä, mutta esim. Jahka joskus korona väistyy, ja näillä tulee tosi kovia vertailulukuja näillä monilla peliyhtiöillä, jolloin ne ei ehkä viittaakaan niitä ennusteita ihan samaan tahtiin. Ja tämä ala tunnetusti on tosi volatiili, niin tuskin tarvitsee ottaa mitään FOMO-takkia tähän päälle, vaan kärkkyy hyvin ostopaikkoja, koska niitä tippejä tulee kyllä ihan varmasti. Joo, mä myös luulen, että ei tämä niinku ole pelkästään jatkuvaa nousua, että osalta voi ollakaan. Että, mutta hyvin mielenkiintoinen sektori kokonaisuudessa, että tää löytyy myös ETF:iä, minkä kautta saa myös näkemystä näihin, jos ei halua yksittäisiä yhtiötä poimia. Mutta itse ainakin kärkyn näitä myös tässä podissa mainittuja yhtiöitä pääosaa niin silleen, ihan potentiaalisena kandidaattina omaan salkkuun. Ja lisäähän tulee tuolta pörssin ulkopuolella edelleen paljon, että saa nähdä, jos niitä listautuisi jopa heitä tännekin lisää. Joo. Mitäs, olisiko meidän podi tässä? Tässä oli aika pitkä rupattelutuokio. Tämä on tällä elokuva, ei päästy ihan sellaisen normaali pelin mittaiseksi, mutta kuitenkin. Kattava pläjäys. Nyt on perjantai. Eikö se ole hyvä päivä tänään taas laittaa tietokoneet ja pleikkarit tulille ja vähän pelailla tässä? Eiköhän ei oikein uloskaan voi lähteä. Se on se ainoa vaihtoehto. Hei, kiitos kaikille kuulijoille tässä vaiheessa. Oli tosi kiva jakaa ajatuksia näistä kaikista tosi mielenkiintoisista firmoista. Joo, toivottavasti tästä on iloa myös kuulijoille. Ei muuta kuin hyvää viikonloppua ja pelatkaa pelejä. Pelatkaa pelejä ja tehkää hyviä osakepoimintoja. Just näin.